Tere tulemme Turkkuseen. No ja sitten hommat kohille. Kalju kiiltää kuvassa. Loistava juttu. Absolutely beautiful. Käynnistän uudelleen tän vielä. Joo. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Mä laitoin nyt sen profiilista, missä profiili, se ladattu profiili, se näyttää, että se minimi on siellä ykkösessä. Joo, ja se minimi mitään, kun se maksimi on kohdallaan, niin se on. Mitä mun aseelle on tapahtunut? Miksi tää on? Tuntuu, että ei osu mihinkään. Serial business. Minuuttia. No ei nää FPS. Ei näytä korjaantuvaa vai? Ei jos pystyt sen, kun toi näytä lataa vaan tänne profiin. Niin sä voit kokeilla vaihtaa sit sen toisen profiili. Vaille kohta, niin mä menen sinne loppuun tässä. Joo. Pikku hiljaa. Katsomaan, mitä se näyttää. No. Ei ole vielä loppuun näköjään. Vai onko? Ihan pieni hetki, mitä testattaisiin.
Kokeile pistää sitten takas full screen. Siinä on ollut aikaisemminkin semmoinen bugi, että se pitää laittaa ees taas. Ja siis mä en tiedä mikä se... Joo, mä en tiedä mikä se bugi on, mutta se on ihan roskaa se koko bugi. Ei toimi vai... Toimii. Ei sä tiedä vielä, okei. Joo, mulla on tässä yks... Pitää sika nopea säätö. Tämä on kyllä ihan santaa. Ei, siis... Olisi pitänyt käydä siellä, olisi pitänyt testata aikaisemmin tuossa päivällä noin. Ja... Aina kun on pidemmän aikaa, niin siihen tulee toi sama. No niin, sieltä löytyy custom matchista löytyy semmoinen kuin Kana Squad 3. Exakt toi, joo. Ja meidän tiimi on 15. Jännitys tiivistyy. Täältä löytyy ainakin. Käytäks uudestaan saa se. Otetaan hetki. Kirjaa väärin. Jos päivittää niihin koneisiin varmaan ne uudemmat Radeon ajurit, niissä kai ei ole sitten bugia. Okei. Okay. Sieltä on tullut kokonaan täysin uudet versiot, 2020 versiot. Kato. Uudet bugit siellä. No siis siellä oli se, että noin virtuaalilasit kun kokeilin, niin joitakin pelejä ei pysty pelaamaan, kun se vetää ne ristiin ne silmät sille, että niinku aivot räjähtää 5 sekunnissa. Ai ja se on innoittavaa. Onko sulla virtuaalilasit? Joo, firmalla. Aa, no ne menee ensi viikolla Helsinkiin vähäksi aikaa ja katsotaan, jos tulisi Turkuun sen jälkeen. No nyt kuulostaa lupaa. Nämä Valve-indeksit. Siistii. Ja sitten jos on muutama joku sellainen peli siihen testattavaksi. Siinä on Beat Saberi löytyy, Pistol Whippi ja sitten mulla on omalla tilillä on Onward, joka on niinku CSGO virtuaaliversio ja sitten taas on tommonen, se oli joku toinen, mutta Onward on tommonen tämmönen semirealistinen virtuaalisotapeli, okay. Missä pystyy niinku menemään makuulle ja siinä pitää ottaa lippaat vyöltä ja pulttilukot pitää larata käsiin. Siisti. Se voi. Pistol Whippi kans vaikutti aika mielenkiintoista. Joo, se on aika kova pöhinä. Täällä alkaa tiimit tulee serverille. Efikore löytyykin jo kokonaisuudessaan ja Abloy kanssa. Abloy on tiimi 4 ja Efikore on tiimi 5. Nythän toi tuli se Hideo Kojiman uusi peli ulos toi. Se Death Stranding. Aivan jumalattoman tyylikäs. Joo, se mä yritän välttyä spoilereilta ja yritän. Mä siis se on jotain, siis se on ihan käsittämätöntä. Se tekis meille niinku saman tien nostaa kone, kun sitä ei oo vielä saatavilla edes videossa. Siis se oli oikeesti upea. Joo, siis sehän on. Nyt mulla on itellä graffa-asetuksessa jotain. Ei, kyllä se on ihan full screen. Se vaan sekoitetaan. Okei.
Efikone eli tiimi Pitone on siis sen pubkikauden sponsori. Sitten toi Abloin mä tiedän vaan siitä, että toi Von Esiro on joensuulainen Abloin kaveri, joka selostaa tota CS-liigaa. Mä tiedän myös Karolainin tosta tiimi kolmosesta, mutta mä en kuollaksenikaan muista, mikä se sen tiimi on. Se pelaa PUBG on pelannut jonkun verran, mutta se on tuo CSS siellä tipuliigassa, eli niille, kellä ei aikaisemmin ole ollut ränkkiä. Hetkinen, tunnistan myös Victory 1938 ja Hitnomanin. Olen pelannut ainakin toisen kanssa sen molempien kanssa. Kenestä tiimistä ne olikaan? Oliko ne Etteplanin tiimistä vai Karkoteki? Olisikohan Etteplanin? Tosi paljon uusia nimiäkin. Metroauton tiimi taitaa tulla kutoon. Se on varmaan yksi kovimpia tiimejä. Kakkostiimi on myös aika kova. Ja ykköstiimi on kova. Meillä on 20 tiimiä. Tulee olemaan täyttä, kun aikaisemmin on ollut 16-17, niin kolme tiimiä enemmän. Sanhokis tulee olemaan niin kuin pyllyä vasten, pum pum pum. You know. Kuumaa menoa. Hetkonen, nyt lähes pihalle. Se on ihan normaali, tuvan takaisin. Se väliltä kestä. Kiva. Eikä eSports ready. Ei me sentään ihan ainoa kolmen miehen tiimi olla. Montaks tiimi oli? 20. Okei, eli Jos kaikki tulee paikalle, niin 20 tiimiä. Kova. Tää hetken nyt näyttäis ainakin olevan 18 tiimiä, missä osallistui. 12-17 on tyhjiä. Joo. Tällä hetkellä 2 tiimiä vielä enemmän osallistui, mutta en tiedä, onks joku ilmoittanut itse asiassa. Ei tule. Sekin on mahdollista. Tuttu nimi on kyllä paljon. On. Tiimi 11 on vanha meidän sarja, samoin kakkonen, ykkönen, nelonen, vitonen, kymppi, ysi. Tuttu, sepä tuttui. 14 on 2 tuttuu. Hitnoman. Täällä näkyy kärinää. Otakkohan me päästään maahan, niin meillä on semmoset taktiikat. Me otetaan tosta Ymkan taktiikasta. Eikö se ollut Kalle hieno voitto kuule? Oli. Me otetaan keskenään heel battle. Mä muistan meidän ekoi turnauksia. Me hypättiin multaan, siinä ei tullut ketään muuta. Mä vedin vahingossa sinne sen kaatuneiden puitten mettään sen auton. Jotenkin, ja jätket ei kertonut aikaisemmin, että ei meidän mitään laastareja, niin me silloin pelattiin neljästä, niin toi Ronin kanssa jatkettiin matkaa ja jätettiin nää kuolemaan sinne, kun ei mitään helaa ollut. Ja nokka sitten se sinne, niin. Mä en ole vieläkään päässyt yli siitä, mutta ei se haittaa. Käsittelee sitä itse joka viikko psykologiaa. Mä uskon to. Tää tulee varmasti näkymään silleen, että mä tässä sanoin, että mä kerkin ihan hyvin lasten hampaat käydä pesemässä tuossa välissä, että hyvin varmasti aika. Mitä se on sua lapsia siellä 6 ja 2 minuuttia per lapsi, 12 minuuttia, hyvin ehtii.
Mä en tiedä oikein. Jaa, vähintään 2 minuuttia, jos sä alle 2 minuuttia pysät hampain, niin se on lastensuojeluilmoitus. Se on kyllä totta joo, hammasharjakin rupeaa jo huutamaan. Hei, mun hammasharja sentään soittaa sävelmää 1.5 minuutin välein. Eli just kun sä oot pesemässä jotain hammasta, niin sä joudut odottaa sen 5 sekuntia, kun sä soittaa jotain typerää sävelmää. Muksu hermostuu jo sinä aikana, että eikö tää nyt lopu koskaan. Ja... Onks mä kertonut tossa mun leivän paahtimesta koskaan? Ei, tanssiksi. Ei, ei kato kun tota, me asuttiin silloin siellä Mäntsäläs ja mä tykkäsin niinku kananmunista, paahtoleivästä, pekonista, semmoista niinku aamiaista välillä aina silleen, että semmoinen oikein niinku englantilainen aamiainen. Ja sit tomaattikastikkees valkoisia papuja silleen semilämpimänä, you know. Oikein siis englantilainen aamupala. Juu, just silleen. Ja pekonia on niinku paskaa pekonia ja silleen. Anteeksi, huonolaatuista. Ei sentään. Mut se osti mulle leivän paahtimen, kun meillä ei ollut. Ja Gigantti soi tommonen mikkihiiri leivän paahdin, joka soittaa säömässä. Se luki, it plays a tune. Niin sit kun mä eka kerran pistin ne leivät sinne ja ne pomppas, niin semmonen, siis semmonen niinku siis mahdollisimman ärsyttävä kova ääni, joku tommonen myrkkykaasuhälytys jossakin valtion virastossa. It plays a tune in fucking deed. Ja sit siinä on nappi niinku, että keskeytä se paahtaminen. Sä pystyt painamaan sitä nappia ja se pompauttaa leivät alas aikaisemmin, kun joissakin joutuu lyömään sen vivun ylös ja se ei tee hyvää sille. Tuossa on nappi, mutta mikään ei lopeta sitä sävelmää. Sä jatkaa sitä monta sekuntia sen jälkeen, kun se ottaa pois seinästäkin. Kuin nätti olisi, kun sä voit heittää sen kananmunan sinne joukkoon, pekkän sinne joukkoon. Kaikki paistuisi ja paahtuisi siinä samaan aikaan. Se on toasteri. Joo, mutta se paahtaa kyllä mikkihiiren pläsin kuvaan siihen toiselle puolelle leipää. Et tällä jälkeenpäin olisi pitänyt ottaa Darth... Joo, olisi pitänyt ottaa tämmönen Darth Vader jälkeenpäin ajateltuna, jos semmosia olisi ollut saatavilla ja sit semmonen joku astmahengitys siihen. Joku huohottamaan siihen. Mutta mitäs katsotaan tätä peliäkin välillä. Ollaan tänne kerta pelaamaan tultu. Tuolla Stoutti huutelee, kun me viime kaudella vähän treffattiin Stoutin tiimiä ja Sanhokissa ja muuallakin, niin nyt ne sai ylennyksen tonne toiseen divariin, niin kato, ei pelaa meidänkään enää. Niin tota... Musta tuntuu, että kun te tiedätte, miten paljon meidän kannattaa heti alus haastaa vihui. Aivan piirveeksi, suoraan vaan keskeä Pocinskiin. Niin, mä ajattelin kanssa, että se olisi niinku... Pocinski on... Chinki on ihan niinku vartioitu. Myös Millie Base on semmoinen. Siinä ei välttämättä hyppää kukaan, mutta se iso ongelma on, että en tiedä, sinne hyppää joku. Mutta siis, kun meillä menee ne rotaatit aina väliin tosi hyvin ja väliin ihan hemmetin huonosti. Tuonne on liian pitkä matka, me ei voida hypätä sinne suoraan. Meidän pitäisi hypätä jonnekin tänne näin ja ottaa auto. No, mitähän niin? Tehdäänkö niin? Siihen etupisteen tohon noin. Joo. Ja hyppy, tuossa keltaisella merkillä hyppy. Okei. Sit lähtee. Noniin, hyvä onnea pojat. 3 tavoitetta. Ei kuolla ensimmäisenä. Pidetään hauskaa. Ja tota... Hypätään ajoissa. Ei huudeta turhia. Silleen, että ei pidetä monologia ihan koko ajan. Ja hei, ja sitten yksi juttu. Jos kosahdetaan, niin kosahdetaan eeppisesti, eikä mitään semmoisia puoperseisiä, vähän meni huonosti juttuja, vaan ei kunnolla turpiin sitten. Tuossa on auto. Mun edessä alhaalla auto. Tänne ei tule ketään muuta, mutta tuonne oikealle päin on menossa yksi tiimi. Mutta jos me otetaan toi auto, niin me kerätään niiden alta pois. Ei, pois vaan. Selvä. Tuu tänne päin. Sisällä ollaan. Ollaan. Aha, me ollaan ympyrässä nyt.
kakko. No, tota, me tehdään strategiaa ja mennään tuonne saarelle. Mä en kattonut hyppäskö joku, mut tai ei mennä vielä sinne itse asiassa. Tässä on jossain tiimi. Tuolla tulee vielä alas porukkaa tuolla oikealla. Joo, niin tulee. Ne liitää pitkään. No joo, ne just mitä sanoin, että ne liitää pitkälle tuolla noin. Ne liitää suoraan sinne militaripeissiin. Mennään tähän farmille. Ui! Vähän klippasi. Hyvä ku osu ees. Siinä on toinen auto. Joo, siinä se on hyvä pitää mielessä. Like a glove. Muistakaa, että tuota lootti tässä meidän moodissa olisi paljon enemmän kuin se meidän pupla-peleissä, että ei kannata mitään roskaa ottaa kyytiin. Et joku ase heti ensin, mutta sen jälkeen niin tota... Tuo mä kävinkin jo. Huomaa, että ei ole hetkeen pelannut, kun kaikki tuntuu niin kömpelöltä. Onks Kallelle mikki vähän kaukana, kun ei oikein kuulu mitään? Vektori oli eka ase, jonka löysin. Muuta ei vielä löytynyt. No Vektori on hyvä ase. No, mut tota, tossa on myöskin sitten SKS. SKS kannattaa varmaan toi kutosen scope laittaa. SKS on hyvä. Oletteks te löytänyt vielä reppua? Joo, tuolla on siinä yhdessä. Nyt. Täällä on VSS ja mulla on ylimääräinen tähtäin sitten red dotti. Jos semmoista joku tarvitsee. VSS on tässä yläkerrassa tässä mun talossa. Nyt tulee joku. Joo, se meni sen ohi, mutta ei se tuu tänne. Vai tuleeko? Kuuleeko sä sen auton vielä? En kuule enää. No, mä näin sen auton vilahduksen, että se meni pois. Tässä on kakkosen liivit tässä pikkuvajassa. Mihin suuntaan se ajoi se auto? Se ajoi tonne, missä me tultiin. Täällä on karkki. Siinä on se AK, joka mä jätin. Mulla on patruunoita, niin siellä ei oo sellainen. Onks kenellään 556 patruunoita? Tossa mökissä on kans. Täältä löytyy paljon. Täällä on... Katos tossa. 9556. Yes. Äkkiä katsottuna. Niin nyt löytyy. Täällä on toinen mini. Onks se mini vai? Joo, mä voisin tulla hakea se. Onks tää talo katottu? Tää pinkki, iso. Jos siinä on ovi auki. Aha. Pitääks tää aina ovet auki? Joo, kyllä mä tässä sitä, kun emme olla jäämässä tänne. Joo. Onks toi nurkkatalo tuolla katottu? On, sä et tyyliä sen. Mä kautta. Etsikö mä vahet sittenkin tuntuu? Tota, tässä jää osi. Oh, mä tarvitsin noita vitosia. Kyllä mä tää äsken. Lähetäs menemään. Okay. Tää paikka on nähty. Kuulkaa, onks tää kypärä näkynyt jossain? En halua olla ilonpilaaja, mutta tota, mä en... Joo, oli. Kypärä. Oli näistä. On tää kypäri. Okei, hyvä. Mun mielestä... Jos mä et varmistan, mutta...
Onks sun Jarkko paljon niitä vitosi? Mulla on 130. Okei, okay. Mitenkin hukumasti joo. No varmaan näin jossain niitä vitosia paljon, mutta sä taisit käydä hakemaan ne kaikki. Se oli skaari, mutta mä en ottanut sitä. Oh well. Ei tarvii. Tai mä en tarvii. Jos on M4, niin sit tarvii. No niin, hei, lähetäs menee. Okei. Okay. Eiköhän nää lootattu, mennään vielä loottaa lisää. Auto. Ottakaa te tämä auto. Joo. Mä tuun nyt hakemaan sen kypärän jostain. Joo. Kertokaa nyt, mitä se oli. En mä nyt muista ulkoa. Jossain talossa oli kypärä. Okei. Okay. Mut tota... Katsos mä katon. Olisiko siinä pinkissä talossa ollu? Mistä mä just äsken, oli? Ei ollu. No mennään sit eteenpäin. Ei mennyt. Tossa, löytyy. Noni, hyvä. Kiitos. Ei tänne jäädä kovin pitkäksi aikaa. Mennään. Joo. Ollaan sit vähän pahassa paikassa. Heittäkää mennään mut tolle mustalle autolle. Okei. Okay. Kumpi ajaa? Tuletko sä? Mä voin... Joo, ajaa. Mä voin ajaa. Mä voin ajaa. Ai sä ajat. Onks se sun merkis? Ei oo. Se näkyy tossa oikealla. Tuolla. Sä tuolla mäessä, että sä ajoit päin. Minne päin lähetä? Messä edellä. Joo, ajakaa perässä. Jolo. Eikö se tänne päin tullut se auto? Ei, kun se meni poispäin. Okei. Okay. Hei! Hurjat tullu. No niin, löytyyhän niitä vitosi. Täällä on kolmasen skouppi. Tossa päästinkin yläkertaan. Vau, wow, jopa boostia löytyy. Paitsi ei se mahtunut kyyti. Damn hell. Teidän äänet on kyllä hirveen hiljaisen, että alkaa huonosti tuo säätö. Kokeilkaas nyt sanoa jotain. Kuuleeko sä mua? Testing. Nyt kuuluu paremmin. Okei. Okay. Mä käyn kattoo ton muumitalon tosta. Mikäli. Okay. Kysymys. Yritetäänkö me sulkea toi silta ja mennään sinne kämppään? Hyvä idea. Vai tota... Todella hyvä idea. Vai yritetäänkö me pelaa sijoituksia? Ei. Sitä minäkin. Oikea asenne. Jos kakkosen kypärä, niin jos kiva muuta periaatteessa. Ja kärki puuttuu AK:sta. On nelosen skooppi tässä alhaalla. Mä voisin ottaa se itse. No siellä mä spingasin kahet siellä aikaisemmassa paikassa. Kärki puuttuu molemmista aseista. Täällä on kakkosen liivi tässä ihan kolmannessa kerroksessa tässä pinkissä talossa, missä kävit jo. Onpas. On. On. Mistäs pirusta mä sinne pääsin? Portai. Täällä on SKS. Tässä löytyy thumb grippi, mutta missä on kärjet? Missä on kaikki kärjet? Ei missään. Kahvoi, mutta ei kärki. Kahvoi.
Tää on kyllä ärsyttävää näistä. Hei, täällä on kaksi smokea, ne ei mahdu muun kyytiin, koska mulla on liikaa kuteja. Mun varmaan kannattaa hiukan kuteja ottaa vekeä. Ja heität yhden nipun kuteja pois, heität smokin kyytiin ja sit tota... Niin, sama. Halusin varmistaa, että ootte samaa mieltä tästä. Kyllä. Strategiasta. Hetkinen, missä ne portaat menee? Sori. Yes. Ne kiertää sitä vastakkaista seinää. Jos löydätte sen... jostain isomman kassin, niin... Siinä oli kakkosen reppu tossa Jarkon talossa mun mielestä. Joku Lidlin kassi tai joku tommonen olisi hyvä. Nyt tota... Mites toi alue, ootteks te kattelu sitä viime aikoina? Napsahtaa kohta, lähetään menee. Yes. Pääseekö tästä ympäri? No ei, teidän pitää peruuttaa toi auto oikeastaan pois tieltä. Tästä mä käyn hakea tuolta yhden auton ja pistetään tosta... Tota, pistetään toi tähän ja jätetään. Onks teillä first aid yhtään? Hyvä. No niin, sit mennään. Otetaan auto. Joo, ottakaa tässä valkoinen auto, mä käyn hakea täältä mustan auto. Ja jätän se musta sinne. Mennään Jarkko hetki, mä tuun siihen kyytiin. Toivottavasti kukaan ei käräytä just nyt. No niin. Sit ajassa. Mennään. Okay. Ajaks mä? No, ihan mukavaa. Minne mennään? Mennään siihen sillan lähelle, mut ei mennä vielä yli. Alue voi jäädä vielä kummalta tahalle puolelle. Nyt vaan silmä komana, jos tässä on joku kämpi, niin... Me ei haluta jäädä siihen. Hoo, kakkosen kypärä löytyy. Alue hyppäsi ja alue hyppäsi vähän tällä lailla. Kattokaas tota sontaa. No sehän meni nätisti. Jep jep. No niin. Jos me oltais jääty sinne farmille, niin ei me oltais silti ollut alueella. Joo, se... kyllä me tarvittiin tää luutti. Tää oli tärkeä. Joo. Minusta tuntuu, että me lähdetään niinku menee... Takas samaan farmille. Ei, kun ei se farmi ole alueella. Mitä Jarkko, missä juoksee? 295 toi compoundi, niin siellä on porukka aika. Ainakin yksi tiimi. Joo. Joo, no se on varmaan ne meni ne autolla täältä ne äijät. Okei. Okay. Ei siellä varmaan enempää ole kuin se yksi tiimi. Täällä on Flash Hideri ARDMR S12K. Kiev. Mis? Tää. Seks sä tarvinnu? Juu. Siinä. Yes. Oh, nice. Communication. Exactly. Ja just se, että kerrotaan mitä tarvitaan. Joo, se oli hyvä. Mitäs me tehdään? Joo, tuolla on kaveri kärkkymäs tota noin niin... 295. Joo, ne on selkä meihin päin. Ne edes tiedä, että me ollaan tää. Kärkkyy auton takana. Joo, se taisi spottaa meihin. Hei, nyt taisi nähdä meidät äsken. Tulee kolmas auto. Joo. Mitäs tehdään? Nyt strategia. Mulla on yksi ehdotettu strategia, jos haluatte lähteä riskeeraamaan. Ammutaan niitä autosta renkaat tohjoksi ja lähdetään itse kiertämään tuon pohjaisen kautta. Hyvä idea. Noniin, yes. Hei, sillan yli tulee. Siihen justi... Eikö siis ei tulekaan, se meni vettä pitkin. Se menee vene. Niitä okay, ammutaan tuolta. Kattoo selusta. Kattooks joku selusta? Mistä se mentiin maihin? Zeta. Tää on jo paha. Ei muista edes. Ammutaanko me nyt ne renkaat pois vai? Joo, mä vähän tässä nyt ylään tuonne renkaan. Noh, nyt tuli alue. Eikö boostit nassuja menoks? Naastit pussuu, juus penkiller. Ai mennyt auto. Ai saakeli. Sieltä tuli takaisin aira alta ampui joku, mut melkein hengiltä. Otetaanko auto? No tottakai. Eihän tää... Yes. Yksi vai mitä? Kaksi autoa? Mitä helvettiä? Ai niin, alue teki. Hei, tulkaas nostaa. Nostetaankin Grim Reaper ylös. Se täräytti, mut ei kerennyt vetää helaa. Äkki.
Mä tuun. Joo. Mennään yhdellä autolla, mä tulen sinne. Ei mennä yhdellä autolla. Kato, kun se auto on... Niinku tää on jo Phase 3, mä unohdin ihan sen, sori, mun moka ihan... Yhdellä autolla vai kahdella? Kahdella autolla. Ottakaa te toi, niin mä... Onks sun helaa? On. En tarvii lisää. Yes. Hyvä. Sä ajat, mä tuun kyytiin. Mihinkä mä ajetaan? Ei maahan mitään. Hei, tulkaa ottaa mun kamat. En mä pääse ylös tästä enää. Niin kova iski toi alue. Ei, kyllä tää tulee meillekin. Mennä vaan pakkoon. Joo. Ei vittu, mitä perseestä. Hei, pysät auto. Eikö, menkää. Mä kuolen. Ei, kun you are knocked outside, please. No niin, mene. Ja, hei, se kallakaan mitään helaa vetänyt. Jarkko kuole. Eikä Jarkkokin kuole nyt. Ei oo todellista. Jämmättikö me siihen alueeseen? Joo. Ihan totaalisesti, joo. Ja mä otin helat, mut se ei auttanut. Se veti oikeesti. Kun mä tulin jeesas sua, niin se veti mut ihan kuiviin se. Joo, siis kun se napsahti se alue just, niin se hyppäsi nelosympyrä. Siis ei kerinnyt laastaria vetää tarpeeksi kovaa. Ai jumaa. Se oli kyllä aika rankka setti. Pikkasen olo, mutta et hyvä opetus kaikille. Joo, siis mä tein ihan niinku pitää, että vetää laastarit ensin, mutta kun tikitti niin kovaa, toi alue rupesi tikittää, että ei kerinyt vetää enää. Et... Pitäisikö katsoa deadcamin viruuttais? Katoppa, on kuule hieno. Oi. Ai juman kautta. Harmi, kun ei päästy nyt vähän matsaamaan, mutta tämmöstä sen tää kertaa. Joo, tämmöstä välillä. Oi. Dippalti. Sen sit saa kata, kun pelaa niin harvoin. Iski muuten helaa kyllä. Toi oli kova toi se alue. Se on se nelosalue jo. Nelonen, niin. Joo. Se kolmonen meni vielä. Kolmonen meni vielä, mutta se nelonen kun tuli, niin... Me ei olisi pitänyt mennä heti sinne alueelle, mutta ei. Tulipa neppailtua siihen. Mä ajattelin, että se hyppää sinne miliin, niin on hyvä asema, mutta se olikin paska asema. Joo. Jätin liian pitkäksi aikaa lottoa, vaan se vene hämäs. Mä olin jo ampumassa ja sitten lähtemässä. Se vene rupesi hämäämään sitten. No, tulipa ainakin eeppiset naurut siitä sitten. Se oli kyllä, siis se oli legendaarinen. Helat lähti nopeasti kyllä. En muista, että olisi noin nopeasti. Kyllä, siis mä en tiedä, kyllä munkin mielestä aika kovaa löytyy nelosalue, kun ei pysty hiilaamaan näin nelosessa, että se on kyllä, että vitosessa ei pysty, sen mä en tiedä, mutta toi vasta nelonen. Joo, kova iso. Hyvä, otamme joku reeni. Meillä on tässä varmaan aika hyvin aikaa. Joo, tässä varmaan ottaa. Se meidän takana oli yksi tiimi, mutta ne taisi lähteä sitten veneellä. Ne olisivat, jotka tuli just veneellä sit. Se on se Karolaini ja niiden tiimi siinä meidän edessä, mitä me ammuttiin sieltä. Se joku veti mut sieltä aidan alta, kun se näki, mistä mä ammun, niin veti suoraan päin. Että hei, ottakaa te yksi duo-hyppy, mä käyn kattoo, ne on muksut tässä välissä. Äkki. BRB.
me ollaan nyt tää hyppäämässä. Hyvä. Jos me otetaan pikaisesti pataa ja mennään reinaa porukas. Jos tossa katkan kohtaa hyppää, niin eikö aika jees? Vai hypätäänkö me pois ja otetaan Samsa mukaan? Ei kai tässä nyt vielä. Kupala aikaa? Joku reilu 10 minuuttia. 10 minuuttia ehkä. Eli ei oo. Ei okay, hirveästi. Nyt. Sä oot just tommonen. Kuolemme katkan pelloille. Catcher in the Rye. Eikö se ole sieppari ruispellossa? Oh. Onhan se. Kämpperi ruispellossa, eiku. No TPP päälle. En ajattelin, miksi ne ajat on noin pitkät. Meilläkin oli äsken automaattisena TPP, en tiedä miksi. Se on ton päivityksen takia. Joo. Nyt tuli uusi asia muuten pystyt, että burstiaseista, niin oletus tuli moodi, voi olla nyt single eikä bursti, niin se on aika hyvä. Joo. Tuliks tänne muuten ketään muuta? Minä ei. Minä olen, ei tullu. Tehdään yks juttu. Tuliks valoraketti? Mä pistin flare. Tiedätkö mikä sieltä tulee? Sieltä tuo tankki. Jukolauta. Keritäänkö ajamaan? Tuleeko sieltä tankki? Kyllä sieltä tulee tankki. Me ei olla alueella. Niin. Eikö se ole kiva juttu? Olis. Mä laitoin sen semmosen flairin tulemaan. Tulemaan meille. Yks kampaleen flairei. Ei mulla mitään aseetta. Onhan mulla mini. Mini gun. No, mä otan tossa nopee... Mitä se nyt vaihtaa nyt takasin? Kato, mikä sieltä lentää? Sieltä tulee se meidän kuule. Oi, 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 oi. Se oli kyllä niinku... Se oli kyllä niinku super rip. Hei, mä sain mun ekan stream chatti mun ekan oman emoten kuule. Mä oon tommonen kovan luokan twitsaaja. Aijaa tuohon Twitcheria. Mä oon tämmönen streamer, mä rupeen kato parin vuoden päästä mä rupeen sen sijaan, että mä teen jotain oikeita töitä, niin mä vaan väänän paskaa läppää ja pelaan keskivertotasoa pelejä, mitkä ei kiinnosta ketään. Se olisi varmaan ihan ok, jos sä olis... Kato, se tippu tonne katolle melkein. Joo! Kato mitä tapahtui. Ettekä nyt keskellä jotain rakennuskompleksi tilannut sitä? Joo. Ei me päästä tohon. Mekin ollaan tilattu puuhun ja radiomastoja rakennuksen katolle ja... Armi, että tää ei liiku, kun tää on ylös. Joo, ja ylösalaisin se tuli viimeksi, kun tippui puuhun, niin kaatui ja osui mennä. Onks meillä tossa on sprack-granaatti, mä koitan sen kanssa. Onnistuuks? No kokeile, mennään piiloon. Ei varmaan käy. Heitä sinne seinään ja auton väliin. Joo. Mennäänks nyt? Pieni hetki, mun pitää katsoa, jos...
äijä tappo mut! Nosta ylös. No tottahan onkin. Mä sen tää yritti vaan jousipyssyyn sua ampuu liikkuvaa autoa. Äijä tulee ampuu selkää. Tulkaa serverille. Joo. Tulla. Mä katoonks mulla granaattia? Kato vaan. Nyt teidän äänet sit on streamissa. Sä kerkesit heittää se. Mulla on yksi tämmönen tota noin. Tämmönen. Ei sillä tullut kuule mitään. Kun ei oo mitään kunnon kamoja. Onko vittu pientä patoomaa? Kuulostaa hyvältä. Ei saatana. Ei saari. Kun ei me päästy nyt oikein tähän hommaan. Katotaas. Kato näin, et meillä oli kyllä aika hauska peli. Oli, se oli oikein hauska. Joo. Mä näen varmaan untasi, kun Jarkko tulee mun selkä ja ampuu. Oikeesti, eka kutti osu niskaa tohon korvan viereen. Se on yks lahtas minut siihen, ei voi eteen saa. Niin vittu. Aika vaikea muuten ampua sieltä, täysin jousi pyssyä. Joo, liikkuva kohteeseen. Niin. Miramar, no niin, nyt tää on olla lupaava. Joo, sit on Miramar, Sunhawk ja Weekend. Niin mä en tiedä itse asiassa vastasitteko jotain siitä, kun tänään pelataan 4 mappia, että ehditte. Loppuun asti vaan. All the way, son. I mean all the way. Incorrect password, hetkinen. Se muistakaa se. Mun caps lock pää. Niin. Niin tota... Mä oon nyt... Kato, kun sä tiedät joskus, kun ihminen on pirun tyhmä. Että se pelaa tämmöstä peliä niinku pubki, missä aloitat, että sulla ei oo mitään ja sit sä yrität kerätä jotain ja sit joku ampuu sua päähän ennen kuin sä kerkit, et nähdä mitään. Ja sit sä aloitat samaa alusta. Ja joskus sä saat ruokaa, mutta pääasana ja sä oot ihan hiton nälkäinen. Niin tota, tommonen venäläinen pelistudio kuin Battle State Games on kehittänyt tämmösen pelin nimeltä Escape from Tarkov. Ja mä oon vähän sitä pelaillu ja... No, ensinnäkin se ei ollut mitenkään halpa. Ja sit toiseksi, niin tota... Toiseksi siinä on se, että jos sä kuolet siellä ja sä menetät sun kamat, niin ne menee pysyvästi. Et sulle ei niinku... Siinä on se sama juttu, mut jos sä lähet sinne ilman mitään kamoja, et sulla voi olla niinku puukko tai joku kirves, mut siihen vastaan tulee sit tyyppejä, jolla on semmoset niinku kunnon combat armorit ja tota, parin miljoonan ruplan 60 patronan lippaalla, yöskoopilla, thermalskoopilla olevat M4-oset ja muut, niin sit tulee turpaa. No, ja sit siellä on vielä noita tietokoneen ohjaamia tommosia ryöväjiä. Ja sen lisäksi siellä on ihmisohjaajia ryöväjiä, jotka saattaa tulla. Niillä ei ole mitään menetettävää, koska ne... Niin tota... Siis se on armoton peli, ja siinä niinku ei oo... Sä sniikkailet siellä kurat housus puoli tuntia, ja sit joku saattaa takaraivoimat, sä et huomaat mitään. Laakia vainaa. Minkä hintainen toi oli? Se oli joku, se halvin versio, joku 34 euroa plus alvi. Just. No niin, nyt uusi tavoite. Ei kuolla ensimmäisenä, eikä kuolla alueeseen.
nolot tarinat kerrottu tonne. Kaikki tiimit. What? Se ei tarvitse puhua mulle. Ei puhu. Hän se katsoo striimiä vai? Ei, hän on oma. No voi jumala. Tää on vielä. Tosta on hyvä YouTube-kanava. Noit kaikki lyöntejä vetelee tosta. Joo. Tää Twitch, eikö tonne tota noin naa, niin TikTokkiin. Se on nyt nuori se on. Se on, mä tykkään. Seurailen sitä, en oo luonut profiilinsa. No mä kyllä mä käyn kyttäämässä. Sama juttu, se on. Vittu vähän. Nimenomaan. Tää on uusi, kun ootteko te nyt kerrostaloa kyläjiä vai? Aijaa. Reina näyttää persille koko aika. Kuka sen nimi oli? Mistäköhän syystä minä sen otin? Tässä on Arlia nää Arena-vetäpää reeni. Nää on oikein hyvin videoja. Oikein hyvin videoja. Pikkasen pervolään on. Mulla on mennyt tuossa striimissä. Ei kai. Ootte. No on niin, eli ollaan. No niin, nyt lähti. Kalle pistää sen Red Tuben pois. Ei kai. No, edetään takas. Kuulen. Back in the business. Okei. Okay. Miramariskin on nyt niinku boostattu perusluutti ja sen lisäksi tässä on siinä bonusluutit meillä. Niin mihin me mennään? Mikä on se? Mehän en tiedä pendiittaa silloin treeneissä. Sehän on ihan ok. Joo, no niin, no, mutta siellä oli sitten se yksi tiimi, kun siinä on, se on sen verran tollaan niin kun... No niin, mutta siis kyllä ne, kun ei me voida mennä semmoiseen paikkaan, mistä se ei jotain tiimiä, koska tää on niinku, täällä on 18 tiimiä täällä serverillä, meillä on ainoa, missä on 3 pelaajaa. There will be people. Ja tässä on niin vähän compoundeja tässä Miramaris, että ainoat sit, mitkä muut tulee mieleen, olisi jotkut tommoset splitti tonne noin, mutta se on aika riskiä. Tai sitten niinku, esimerkiksi toho, tonne, jotain tuommoista, en mä tiedä. Mut siis mun mielestä meidän kannattaisi lähteä tonne niinku... Toi bendi, tässä on paljon loottia niinku tässä eSports-moodissa ja se on aika suojassa paikka. No kerran se kirppasen. Ja se on sinänsä keskellä, että niinku todennäköisyys, että me ei päästä sieltä ekaan ympyrään on aika pieni. Pienellä matkustamisella ja sit kohtuu läheltä tuolta löytyy sit autoja
jostain, en muista missä tarkalleen oli, mut. Onko se tosta kohtaa? Tässäkin voi olla auto. Jos mä katson tossa mun navigaattorista. Hyppy suurin piirtein tossa. Ota. Tosta. No niin, kohti uusia pettymyksiä. Tänne meidän suuntaan. Tuossa meidän vasemmalla puolella tulee yksi hahmo näkyy. Se menee tänne Minas-generaaleen siitä. Ei, se menee tänne kauemmas. Se menee tänne Azahariin kai. Oliko se nyt Azahari, mikä tuossa oli? Ei, jonnekin se menee. Ja tuohon Minas-generaaleen tuli yksi tiimi, eli meidän suoraan pohjoispuolelle. Tai kaksi tiimiä. Tänne ei näyttänyt tulevan ketään. Ei, tää on ihan paska paikka. Siis niinku monen mielestä. Mut tota, täällä on ainakin tuota kalustoa, Jeesus. Siis kun tässä on näitä rakennuksia tässä eSports-moodissa, niin sitä kalustoa nyt vaan löytyy sille ihan eri tavalla. Et. Sille. Kato Winchester, tää oli se hyvä. Joo, vinkkari on ihan jees. Siinä on se kiinteä skouppi, niin ei tarvi tota ihmetellään. Mä en sano, että kuos reppu, mutta sieltähän se tulikin. Mä niin huono ampumaankin, pitää ottaa lisää noita osia tosta maasta. Tänet kutee siis, pitää ottaa enemmän kuin normaalisti. Kävikö sä kalleta ison talon? Et näköjään. En. Täällä on Pekka Beryli kuule. Täällä on M24. Hyvin, pidä hyvänäs. Täällä on tota vertical foregrippi, half grippi. Sen tyyppistä juttu. Mut puuttuu tactical stalki. Kakkosen liivit ja reppu. Ja. Oh, löysin kasin scope. Oho. Nyt on pojat. Oho, löysin kasin scope, hän sanoo. Mulla on tota nyt. Täällä on minisit ja paljon luota, jos joku tarvii. Ja kolmasen scope löytyy multa kädestä. Joku scope olisi kiva, kun mulla on tota toi AKM ja kaari. Karkki vai? Karkki, kaari ei skaari, eiks niin? Joo, kyllä karkki. Täällä on kasin scope sulla karkkiinkin. Oi, mä voisin ottaa sen sitten. Missäs päin sä on? Se on mulla repussa. Aivan mahtava. Muistakaa ainakin yksi savu ottaa, mielellään enemmän. Mulla on monta savua, jos joku tarvii savua, niin mut saa. Joo, kaksi tai kolme riittää, enempää ei kannata ottaa. Sä oot nyt siin creeperi. Joo. Onks tota niin toi tossa kypäri näkynyt? Ykkösen semmonen kypärä jäi tonne tota johonkin taloon, en muista nyt tarkalleen mihin. Okei. Okay. Kyllä se sieltä varmaan löytyy. Kyllä se löytyy, Jarkko ainakaan. Mulla on muutama ylimääräinen scope, löytyis kolmosta ja nelosta. Mä löysin kakkosen kypärä just äsken. Okei, okay, hyvä. Tässä on smoke, mutta tässä kontin pää. Me taidetaan kuulkaas olla melkein aika keskellä aluetta. Tässä on ykkösen kypärä tässä, missä mä oon nyt. Ei sulla ei oo kypärä. Eikö sulla ei kakkosen mulla, nyt? Mulla on kakkonen. Noho. Mä et kyllä haulikon panoksia. Tarviiks kukaan kolmasen scopea? Ei. AKM ja karkki, jos löytyy kärjet, niin olis kivoi.
itse, mulla on semmonen pieni epähuomio, että ei tullut käytyä vessastusvälissä, mut ei se mitään. Täällä on kakkosen liivitti tässä pihalla ja M4 on. Nyt alkaa se tulla semmoinen hetki, että sieltä pohjoisemmassa ne kaverit, jos ne on, rupeaa puskemaan, niin se alkaa olla nyt se hetki, kun ne puskee. Kakkosen liivit, missä kohtaa pihaa maata? Siinä ulkona, siinä laatikon päällä. Löytyykö? Ei. Venäis. Tossa on cheekpadi. Mulla ei puutu kuin se tactical stock. Täällä on kakkosen reppu sit tässä näin. Siis mun mielestä ne oli jossain tossa noin. En mä en kattonut. Ehkä se oli jossain vähän kauemmasta. Ehkä se oli jossain. Mä merkkasin sen kyllä silloin karttaan siihen. Aha. Jos mä sanon, merkkaan sen kyllä sitten. Kohta laastarireppu tänne, mikä on tosi tärkeä. Ei mulla kyllä yhtään kittiä laastari, se on huono. Aina täällä on tämmönen Winchesteri, missä on valmis toi tuota tähtäin kiinni. Joo, niin se on nykyään. Missä mä näin just yhden laastarisetin? Ai sitten. Mulla on laastaria varmaan kaksi. Kummonen laastarisetti? Yli 10 laastaria älkää pitäkö mukana, jos teillä on First Aid. Jos teillä ei ole First Aid, niin sit eri asia. 15 laastaria. Sä voit droppaa osan pois. Osaatko sä droppaa osan pois? Se ottaa kontrolli ja... Joo, oikein. Hyvä poika. Droppaa pois 5. Drop. Eli kontrolli. Sitten niinku pudotat normaalisti. Yes. Se on siinä. Se on tehty. Mä droppasin tähän, jos sä tarvit lastariin. Tässä on 5. Jos mä nyt oon. Mulla on iso AR-lipas ylimääräisenä. Tässä se kakkosen liivi on. Sä olit ihan oikeassa, se oli tässä takaa. Tällä jännästi piilossa. Noni. Oi oi, kreitti tulee tänne. Meistä vähän pohjoiseen. Voiko näihin palaviin autoihin ja muihin niin kuolla? Ei. Okei. Mä tarvitsen piruuttani ampua tuossa Miraa tuosta renkaat. Älkää säikähtäkö. Luuttia löytyy kyllä. Lähdetään pois tästä montusta. Se huono puoli. Tässä on muuten kakkosen kypärä tästä takapihalla, jos ei kukaan vielä, jos ei löytynyt vielä. On löytynyt. Tarvitsi kukaan aara iso lipasta? Aara. Rynkkyy. Tällä hetkellä tarvetta. Sitten jätän pois turhaan. Lähdetään liikenteeseen vai? Joo. Oi, siitähän löytyy mun taktika. Kylläkään ei löytynyt kärkiä karkkia AKM mistään. Ja mäkään löytänyt kun on yhdet kärät, mitkä mulla on käytössä. Mulla on yksi kärki kanssa. Ja karkkihan ei kannata mitään muuta kärkeä ottaa kuin silenceri, koska niistä muista ei ole mitään hyötyä siinä. Joo. Tänne flash hideri peittää sen suuliakin vähän se. Mutta muuten ei kyllä ole niinku mitään. Tääkin on SMG. SMG tää. Oletko te kattelu ympärille ne yhtään, että näkyy? Kyllä mä kattelin missä. Tonne pohjoiseen vähän se, mutta ei näkynyt mitään. Ai, kome. Osoittamaan suuntaan. Eikö tiedustellaan vielä, tiedustellaan vielä. Minkälainen tähtää tässä vehkeessä? Se vinkkarissa on yksi parhaista skoopeja, mitä tässä pelissä on. Hei, tuolla suunnassa! Northwest suoraan, siellä on kaveri. Ai tossa compoundilla. Se kävi tossa äsken, vai? En tiedä onks compoundia, mutta se kävi äsken kurkkaas tossa ihan samanlaista tekee mitä mäkin, ylös alas menee meni Northwest suunnassa noitten tollasten aitojen takana. Aitojen? Joo,
suoraan ihan nyt mä katson tästä katsottuna 320 tai Northwest. Aitojen. No siinä on tommosia mustia jotain, mitä noi on? Siis... Näetkö miten mä, mihin suuntaan mä katon? Nää, mutta mä näen. Niin siellä oli ton nyppylän takaa, missä on tommoset... Siinä on niinku tollaset jotkut mustat tynnyrinäköiset systeemit, tai mitä mitään on jo. Siis noi siilot vai? On ne siiloi, niitte no, kauempana. Niitte takas. Niin, niin tuolla jossain. Siis... Joo, tuolla, se oli... Tuolla kaukana. Sille, se oli sen vieressä sen... Aika kaukana, vieressä. Aika kaukana kuitenkin. No, eli ei tossa rakennuksilla tossa noin, mihin mä pistän keltaisen merkin. Ei tossa. Venäs mä kato. En oo varma. Ei siinä. Joo, nyt mä ymmärrän mitä se tarkoittaa. Ei siinä. Joo. Aika mä lähden kauempaa joo. Mä lähden noille talolle, koska tässä on myös auto, että me saadaan se otettua tästä, jos me kun alue lähtee pois. Kurkkaisin kuitenkin koko ajan tuonne Northwestin suuntaan vähän, että mitä siellä tapahtuu. Joo, no kyllä mä pidän silmällä, mutta se on sen verran kaukana, että ei ne nyt suoraan koko tiimiä sieltä nakkaa. Joo. Mua huolestuttaa myös tuo etelän suunta, jos sinne, mä en tullut kattoneeksi, miten paljon sinne hyppäs porukkaa. Mutta tähän nyt ei hypännyt ketään, sen mä en tiedä. Mut. Täällä on onko sun bullet loopsit siinä karkis? Täällä alakerras on. Ei muistaakseni. Täällä alakerras on täällä. Täällä on sulla myös silenceri siihen karkkiin tässä yläkerrassa. Yes. Jätin yhden medkitin tonne, ei mahu kyyti. Ja tuossa on ihan takahuoneessa tai yläkerrassa. Tuossa on bullet loop. 762 kuti olisi ihan hyvä. Mulla on tällä hetkellä 60 kutia. Kumpi on parempi, cheekpäri vai bulletti? Karkkiin toi bullet loopsi, koska... Joo. Ja yläkerrassa oli silenceri vai? Se oli laukauksia tuolta lännestä. Yläkerrassa on silenceri siinä huoneessa. Siinä viimeisessä huoneessa on kun menet oikealle siitä, oikealle, niin siinä seuraavassa huoneessa on silenceri, ja sitä seuraavassa huoneessa on sitten medkitti. Ja siitä saa täydet helat kerralla, mutta se kestää sitten 10 sekuntia käyttää. Et se pitää käyttää oikeasti silleen, että on aikaa käyttää sitä. Joo. Ei silleen, kun meillä kävi äskeisessä mapissa niin kaikille. Joo, missäkään se silenceri oli? Se on se lattialla. Tossahan se on. Sä heti sanoit. Ajattelin vittuilakseni, anteeksi siis piruilakseni jättää kertomat. Hyi, Jarkko. Hei, nyt alue tulee, mitä tehdään? Toi on toi, mennään tossa mä pistän kartalle merki. Tossa noin, mennään tonne alueelle, tai tonne hallille. Siellä ei oo vihui, ainakaan äsken ollu vielä. Mut mennään sinne mahdollisimman nopeeta. Koska ne tossa pohjoispuolella, missä näin ne siellä aidalla, niin meillä ei tässä oikein mitään suojaa. Mutta otetaan toi auto tosta. Aha, nyt ammutaan tuo meidän takana, tuo bendi toisella puolella. Suoraan edes on auto. Aivan suoraan edes. Otetaan tää auto tästä, joo. Kuka ajaa? Mä voin ajaa. Noni. Ja suoraan edessä siis suunnas North. Siellä meni auto äsken. Joo, se ei haittaa, onko se menis. Kalle. Joo, mä oon kyytiin. Joo, Jarkko. Näin paitsi, että Jarkko ajaa näköjään. Mä oon kyytiin. Ja siellä just äsken meni auto. Mut menikö se tähän seuraaville taloille? Meni. Joo, tähän näin vai? Siin compoundio se meni. Tähän näin? Joo, kyllä. Mutta näköjään mekin mennään vai? Hei. Okei. Okay. Rogeri. Rogeri. Se oikeesti. Oh. Näköjään mekin mennään sitten.
Onko sä varma, että tänne tuli, ei täällä kyllä mitään autoa ole? No, se hyppäs tuolta niinku tämän compoundin yli. Niin siis se ajoi tästä ohi. Se voi olla se tämän. Tuossa on meillä toinenkin auto. Kerroin mitä näin. Joo, hyvä. Tuolla mä näin nimittäin äijä. Juoksee tuolla 95 juoksee tuo kukkula. Juoksee näkymättömien kivien luona. Se on liian kaukana, ei pysty tekemään. Se on kukkulaa, vetää helaa. Yksi tai kaksi äijää tulee sieltä meitä päin. Tuolla on ajassa. Ootas, että... Tuolla pendii tämän kukkulailla. Kolmas vaihe. Joo, tuolla ne juoksee. Tuolla pystyy tekemään east. Se on tossa jossain kuopas. Yrittää päästä sieltä alueelle. Hei, käyks joku... Joo, käyks joku siirtää se auton lähemmäs, se ei jää nimittäin alueelle. Joo. Otat sakalle. Mä otan riski. Joo, se on aika pieni riski. Mut verä boosti, siis niinku tuut sieltä. Mä vähän kattelen, ettei tuolta tota... Katteleks sä... Hei, nyt joku ampuu mua. Voi jukalauta. Joo, mut kyllä se... Aha, sä otit aika paljonkin osumaan. Otin. Joku ampuu suunnasta X, Y, Z tai mitä hajuu. Joo, mä en tiedä mistä ne ampuu. Nää ampuu tuolta Northwestista. Okei. Okay. Eli ei onnistukaan ihan niin helpo se... No, ei. Autohakeminen. Eli nyt meidän pitää katsoa kahteen suuntaan. Sieltä mistä ammuttiin mua äsken. Tuolta pohjoisesta. Sieltä mistä nähtiin aikaisemmin äijät. Ja alue meni niistä ohi, eli nekin joutuu lähteä pois, mutta me joudutaan lähteä nopeammin. Vitsi joo, mun nyt nokattiin alas, kiva. No, miksi sä siis ei... Mistä suunnasta? Mistä suunnasta? Ja no, mä sanoin, mistä suunnasta ne ampuu, niin Jarkko se ei soisi ovi aukas. Joo, pohjoinen. Tuu tänne boksi. Sieltä ne ampuu sieltä, missä sä aikaisemmin näit, niin se on muurilla, niin... Joo, okei, okay, sieltä ampuu. Sieltä ampuu. Onko sulla helaa? Tule tänne. Ei, kun me joudutaan lähteä täältä hittoon. Niin totta, jää siihen suuntaan. Tota, ottakaa te toi auto tosta. Toi bugi. Juoksaa yhtä aikaa, juoskaa siihen. Odotakaa, missä sä oot nyt. Mikä bugi, mistä? Se on tossa pihalla, meidän edes tossa noin, keltaisella merkillä. Joo, onks valmiina? Missä sä olet? Mennään bugille. No niin. Lähetä. Ja lähdetään mihin suuntaan? Tonne... Mä laitan merki. Aja sä. Joo. Tonne vaan. Aja sä. Ja mennään. Keltaiselle merkki. Brokeri. No. Keltainen merkki, ei sininen. Rauhas vaan. Joo. Seuraa Samsaa. Oi saakeli. Mä ajan suoraan kiveen ja meinasin kuolla siihen jo. Hyvä. Oho! Vähän pakkia, että kaikki menee hyvin. Nämä menee hyvin. Erittäin hyvin ajettu. Kiitos. Minun mielestä ei. Sit vaan mennään tuonne ylös mäelle. Seura johtaja. Etä auto. Älä aja päälle. Siihen. Älä aja päälle. Baby. Tää vetää helaa tässä. Asu siihen kiveen aika kova. Vahtikaa vähän tonne southwestiin, ettei sieltä tuu. Sieltä ne ampuu meitä selkään. Joo, mä katon sinne. Okei, okay, menoks vaan. Tänne vaan kukkulalle, keltaiselle merkille. Kierretään tästä eteläpuolelta. Mä yritän pitää silmät auki, pitäkää teki. Aika aukeaa tässä mielestä. Mäkeä menossa no, todella pahas. Ei ne varmaan noin kaukaa koeta snaipata meitä viimeiset sanat. Tässä... Tää... Ihan lähellä on tossa sitten. Se on tossa meidän itäpuolella. Silulla pistää sieltä. Takasi! Ammutaan tähän näkee tuolta vasemmalta eestä, northwestistä. Okei, mutta alue tulee. Joo, tässä on vihu ihan lähellä.
Mitä sä heittää vaikka ranun perään? Heitä savu tohon alas vähän. Joo. Muutama. Tuolla on vihu. Tää on pakko mennä. Okei. Kumpaan suuntaan te menette? Alas. Alas. Savujen läpi. Voi juman kautta. No mä joudun kiertää toista kautta. Ei mahda. Tässä on koko skuori tässä edes sit. No niin. Yes. Siinä oli metroauton tiimi vastassa. Kalle, mene vasemmalla enemmän. Vasemmalla enemmän. Vasemmalla. Toinen suunta. Toinen. Sinne päin. Tonne noin yritä päästä. Tai tonne. Puski mun luo. Sitten etit jonkun pienen montun siitä. Vasemmalla. Siinä on se kivi. Sen kiven taakse. Oikealle. Sä oikealle. Alueelle pitää mennä kuitenkin. Joo. Yritä etsiä tuota semmonen pieni monttu. Mutta tulee sieltä oikealta varmaan päälle, älä näyttäydy sinne. Etkä sä et voi mennä sinne alamäkeen, siellä ei ole mitään suojaa. Sit vasemmalle vähän, siinä on pieni notko. Sen puun taakse makaamaan. Puun taakse. Siinä. Sen puu. Ja sit katselet sinne kukkulalle, minne kuoltiin. Ei niin paljon. Takasin päin. Toiselle puolelle puuta. Siihen. Sit munat turpeeseen. Äkki. Joo. Mä menen tänne taakse. Oota, mennään. Menen tähän. Miks sä hiivit? Munat turpeeseen, hän sanoo. Niin, mut kun sä kävelit niin hitaasti, että sä ois kerinyt nasauttaa selkeä, jos nähnyt. Ne ilmeisesti tappelee jonkun muun kanssa. Verä helaa. Uhuh. Joo, siis toi meidän ihme, että me päästiin sinne alueelle. Saatiin 1 tai 2 pistettä siitä taposta, en tiedä. Kalle lähtee pelaamaan meille sit sijoituksia vähän. Älä kurki sinne, jos sen ei näe. Sen kivi itse siinä on ihan hyvä. Mene sen kiven taa. Mut älä ryömi. Ei ne sieltä kukkulat näe, mutta tuot alhaat näkee kyllä koko ajan sut, jos ne vaan kattoo tänne päin. Eikö toiselle puolelle kive? Oikealle puolelle kive. Ettei näe sieltä alhaat halleilta. Se on se ongelma. Ei sieltä ylhäältä, ne ei lähde tänne tulemaan. Ei kenenkään pitäisi olla niin hölmö, että ne lähtee alamäkeen juoksemaan ilman mitään suojaa. Kun ne on siellä suojassa ja kukkula muodoissa. No se on sun takana. Suoraan sun takana on porukkaa siellä. Ei missä? Ootas east. No sä oot vieläkin alueella, eastissä, siellä on porukka, siellä. Vielä enemmän, siellä. North east. Joo, siellä on se jengi, kun niin, mutta se on ainoa, mitä sun pitää katsoa. Ei sun tarvi katsoa niitä muita. Ei sieltä tuu ketään. Sieltä ottaa lähitaisteluasetta. Ja sieltä sinne aukeelle ei lähde kukaan juoksemaan. Sieltä kuuluu laukauksetkin enemmän oikeesti. Siellä kukkula on. Näki sut. Mene pois. Taaksepäin. Alamäkeen vähän enemmän. Ei niin paljon. Ihan vähän kiven taakse. Ei se sit tuu läpi ampumaan. Ne saattaa puskea kyllä, että pidä se AK vaan kädessä. Ja tähtää ylhäällä. Ja supekran nyt tulee oikealta puolelta kiveen. Toiselta puolelta. Eikö se tule useampi? Mitä sä teet? Sun pitääkin tota hiirtä säätää. Se jätkä pyörii kuin puolukka perberis. Mutta sulla oli hyvä linja siihen, sä olisit vaan puskenut päälle, niin se olisi pudonnut. Mut sä jäät pyörimään siihen. Ja sit sä käännyit katseen pois siitä. Mut sä teet sille damagea ja me tultiin 9, että me saadaan kai sijoituspisteekin. Noniin. Se meni ihan hyvin. Mut sun pitää säätää noin niinku laitteet silleen, että ne on sulle hyvät.
Toi, sulla on taas se sensi, sulla on taas se sensi ihan hanurilla. Treeni. Ei se ole mitään treeni se senssikään, kun siis jos se senssi on hanurillaan, niin se on ihan sama miten paljon sä treenaat, niin siitä ei tule hyvä. Treenssikin on. Se hanuri on hanurillaan. Niin... Otamme treeni. Mikä joo. On seuraava matsi? Seuraava matsi on... se on... Taitaa olla Sunhawk. No. Mut mites me on tässä aika heikosti aikaa. Meillä meni niin hyvin. Siinä oli aika oikein jo fiilis päällä, se oli ihan jees. Joo, se harmitsi ympyrähyppi tolleen. Tolleen noin, ja sit mä vetäisin siihen kiveen vielä. Tyylikkäästi. Mutta ne kaverit siitä, joka Jarkonkin noukkasi, ne oli niinku lähtenyt jo. Et ne oli siinä kukkulan toisella puolella. Joo. Sit niit vastasi oli toi Metroauton tiimi, joka on yksi kovimpia näitä MKT-tiimejä. Mä en muista kenet mä edes ammuin siitä. Aha, tässä on tästä ihana bugi. Että... Onks meidän miten paljon aikaa? Mä en tiedä, mulla kaatu peli. Sieltä game settingsistä. Tota... No. Game settingsissä pitäisi onnistua, että... Joku music tai muut, niin kaikki pois vaan. Joo, kuullaan. Ei se vaikuta mitenkään siihen. Efikore veti 19 tappoa ekassa rundissa. Mut ne taisikin viimeksi... Hetkinen, kyllä ne pelas samassa. Me tultiin jaetulle viimeiselle tilalle Lounean kanssa. 0 tappoa ja 1 piste. CGI Punakone, se on se kolmas tiimi, missä Karolaini pelaa. Mä muistankin. Tota. Ja niin meni ihan hyvin. No, sanoisin, että toiseksi viimeinen jättää semmoista. Toiseksi viimeinen. Tässä mä en tiedä, monen tänään pudottiin, mutta siellä sai muutkin yksi pistet sijoituksista, kun ne... Joo, okei, mutta sillä ei ole mitään väliä, kun ne kaikki saa siinä alussa sen tota... taas toi Karaki, niin se on toi uusi mappi. Se on niin pieni, että se on tosi nopea. Tää on se uusi mappi. Tää ei tuu. Kun me mennään katsomaan niillä asetuksilla, mitkä oli, kun liiga alkoi. Tähän infottiinkin vastaiksi viime viikolla, vaan milloin saatiin tietää, että tämä tulee. Tämä pari viikkoa sitten. Tämä on ihan uusi. Tämä on 2x2 kilometriä vaan, eli puolet pienempi kuin Sunhawk. Ja tässä on... tuo Sinko ei ole vielä pelissä. Mutta tässä on C4, ja tässä on hajoavia seiniä, niin se pystyy ampumaan läpikin. Ja sitten tässä on Red Zone lisäksi semmoinen uusi tykistökeskitys, mikä välillä aina tuhoaa jotain rakennuksia kokonaan, tai osittain. No se on vähän silleen, mutta siis toisaalta tähän kokonaan on tuuripeliä, mutta se myös takaa sen, että ei ole mitään tiettyjä rakennusrykelmiä, missä kannattaa aina olla keskellä mappia. Esimerkiksi täällä ei ole mitään vahvimmat alueet, nämä compoundit, koska ne on aina alueella, kun ne saattaa olla muusia. Mennään vaikka tonne. Vai eikö otetaan joku nopea, kun ei meillä ole aikaa. Selma Hayek. Joo, se joku kajakki. Joo.
tässä on myös kone paljon matalammalla, että tässä ei niinku... Ja ihan sama mihin menette, niin tota porukkaa joka paikassa. Tässä on myös tota vaan 64 pelaajaa. No. Mä oon Jarkko tässä sun kanssa samassa talossa näköjään. Siellä räjähti seinä lost. Ja sä oot ilmeisesti siellä katolla. Ja mä vähän arvelinkin. Ei. Jarkko ampui tuonne noin, olisiko ollut Thompsonilla. Tässä meidän alavasemmalla on Jarkko sit porukka. Tuossa talossa on jossain äijä. No sä oot siellä katolla, mä oikein sinne millään tajat päästä. Sen ku. Tapoin jonkun. Joo, mä en pääse sinne tästä talossa äijiin. Kalle on sun ainoa toivos. Eli tää oli tässä, niinkö? Noni. Peli alkaa sitten 9 minuutin päästä. Katoin tota, että kuoliko se Kalle vai mitä, kun ei puhuta mitään, niin sit joku tuli ja ampui mut, kun se on jo nenä edes. Muistakaa puhuu. Niin, mut puhuu, että täällä tulee äijä tai jotain. Sano, että mitä tapahtuu. Kuuliks sä sen? Miten se ampuu sut Berylin? No joo. Joo. Se oli kyllä, se. Niin. Joo. Joo. Custom matchi. Katsotaas tosta. Älä sano ääneen sitten. Esko Aho. Nyt mä käyn siihen vessassa ennen kuin unohtuu.
No niin. Sai toi. Mikäs tiimi soi? Se oli toi Metro-auton tiimi, eli kutostiimi oli tota se, mikä meidät siinä sitten suolas. Joo. Siinä edellä taisi olla toi tiimi kakkonen, eli... Miksi mä en koskaan muista, se on toi Heppa JPG. Sen tiimi. Ne oli se, ketkä ampui aikaisemmin, sieltä taisi nokata Jarkon sinne. Mun mielestä se oli toi Ortixeri, mikä ampui sua silloin. Me tarvittiin tulla yhdeksänneksi äsken vai? Niin. Joo, niin siitähän pitäisi saada sijoituspisteitäkin. Katsotaan tuolta löytyykö tuolta sijoituspisteet kohta. Onko päivitetty statsit? Ei ole vielä. Mutta Efikora johtaahan törkeästi, no 19 tappuja seuraavalla 9, mutta se on tietysti vain yksi peli. Yksi peli, että tota... Ja ei ole vielä statsit päivittynyt, kun meillä on 0 tappua, kyllä meidän 1 tappu nyt toi. Me tultiin 9:nneksi. Sitten pitäisi saada jo, onko se 2 sijoituspistettäkin? Niin, saatit jo jotain. Joo. Ja tässä pitää muistaa, että ne 2 tiimiä, mitkä tänään ei ole paikalla, mun mielestä niitä 20 pitäisi olla, niin tota, ne tietysti saa 0 pistettä. Että ei me niinku viimeisenä voida olla. No se on jo ihan hyvä meidän osaamisen tai kokemuksella sanotaan näin. Joo, tossa on kyllä 9 tiimistä eteenpäin, niin alkaa olla aika paljon eroa. Noit AdFlow on 9, niin on 15 pistettä, mutta niillä on vain 1 tappo. Ei ne on saanut ihan kohtuuhyvät sijoitukset. Samoin Prosemexin 2 on 1 tappo, mutta niillä on 16 pistettä. Se on jo aika sairaan hyvä. Siinä on kyllä niinku ollut niin sanottu... Niinku, joo, koska sitten kuudentena on vain 2 pistettä enemmän, niin on 4 tappoa. Ja sitten on 3 pistettä enemmän ja 8 tappoa. Sitten rupeaa normalisoitumaan nuo pisteet. Mutta siinä on, niinku, ne on lurkkinut tuonne. Sensorfliitti on 15 pistettä kanssa 2 tapolla. Et ne on niinku lurkkinut tuonne hyvillä sijoituksilla tuossa ekassa mapissa. Mä en kyllä muista, että paljon noista sijoituksista sai pisteitä. Et pitää katsoa. Okei, Vesseli. Missä se on Vesseli? 16 tiimi on näköjään net hit. Moon Forest tuli paikalle, mutta ketä sinä aion noin tiimin 17, koska on 2 tyyppiä. Ketä ne on? Siellä tulee. Tulee heti rallikuski tekosyyt. Siellä se ei se vielä ole. Ai nyt tulee yksi tiimi kai lisää. Kun ei ollut updateannut peliä. Yllättävän hyvin oli kyllä, jos vaan yksi tiimi on sen takia poissa, että ei updateannut, kun kahdellahan ei saa osallistua. Ja jos nekin tulee 3 mukaan. Tässä sitä odotellaan lobbyssa, tai kun pelaa CS. Pelaatko se Kalle biljardia sen odotellessaan vai? Jesus. Se on varmaan taas painoin sitä hiiren herkkyysnappia. Mä katsoin, kun se yritti niinku tähtäillä, se hyppi se tähtäin ihan mihin sattuu. Se on siinä päällä se hiiren senssinappi. Joo. Alkaa painaa päivä päälle jo. Mitä hittekin sä? What? Tehdään toki sille. Olisi kiva tavata joskus noita
muitakin tiimejä, mitkä ei ole niin hyviä ampumaan. Itse, mikä se oli se Louneon tiimin numero? Ne on tuolla pohjalla meidän kanssa. Ne on tiimi ID10. No se ei kyllä, ne on kyllä tuttuja nimiä, ei ne ole kyllä mitenkään huono tiimi ole. Niillä on käynyt varmaan huono tuuri. Solenova on tiimi ykkönen. No sekään ei ole mitenkään. Hei, mutta nää ei välttämättä mätsää nää ollenkaan. Eikö kyllä nää mätsää? Meillä on 15. Joo. Ei se metroauto on saanut yhtään tappua ekassa rundissa, mutta saa silti 7 pistettä. Siis ne on sijoituksilla sit päässyt. Ne on sijoituksilla päässyt. Ne, no siis mehän sössittiin ihan se eka mappi silleen. Se meni hyvä lähtö siinä oli, mutta se vähän meni. No niin, nyt on tullut ja me ollaan nyt me ollaan 15, 10 pistettä. Oho. 15 ollaan, ei. Joo, yksi tappo. Yksi tappo ja sijoituspisteistä 8. Ei yhtään ollut. Abloy on viimeisenä, niillä on 0 tappoa ja 5 sijoituspistettä. Sitten meidän takana on myös Are Sports, niillä on 1 tappo, ehkä 6 pistettä ja Loune ja 2 tappoa, 8 pistettä. Ja nyt se Suomi-komi pomppasi tonne. Neljänneksi. Hei, mutta sehän lähti käyntiin. Yksi tiimi lisää tuli. Taktiikka on se, että ammutaan muita eikä anneta niitä ampua meitä. Eli nokkaudutaan joo. Vaikka alueeseen mieluummin. Sandhog. Sanak. Tää on kuin semmonen, että mä en tykkää tästä yhtään. Mikäs mitti? Tää on vähän niinku jenkit Vietnam. Etitääks me jotain syrjäisempää paikkaa vai mikä meidän plääni on? Joo, sitä mieltä. Pisteet. Tää on sellainen fiilis, että tässähän saadaan ihan hyvin tätä pisteet. Eiköhän me yritä jotain, niin lähdetään niin kirjallisesti liikenteeseen. Mm. Onko se vähän liian pitkä matka? Ei. Ei. Okei, sinne. Tässä Sanhokissa on koneen lentokoneen nopeus ja korkeus on hyvin erilaiset. Tässä tuo yli kilsa on se optimihyppymatka. Ja mä voin mennä vaikka tosta, se on niinku melkoillaan suoraan. Eli niinku jostain niinku tosta. Nyt tulee jännää. Tuleeko kukaan muu mong näihin? Onko täällä jotain riisipeltohiippareita? Tuossa on vaan toi paraisresortti hyvin tossa välissä, että porukkaa tippuu varmaan. Ei siinä ole ketään varmaan. Ei vai? Ei välttämättä. Ei kato, kun siis näissä matseissa näitä hypyissä ei ole mitään tekemistä niiden public-hyppyjen kanssa. Ei täällä kukaan halua ottaa sitä riskiä, että kaveri ländää viereen aseen päälle ja sä ländät viereen tuon sirpin päälle. Tai jos ottaa, niin sit se on niinku... Ei se nyt ihan niin pitäis mennä. Et joo, joskus voi ottaa vähän riskiä, varsinkin jos on niinku johtoasemaa sille, että on varaa neppailla, mut ei meillä ainakaan oo. Ei missään nimessä. Siit lähti. Siit lähti ja ei tänne tuu yhtään ketään koko suuntaan. Kattokaa, ei tänne tuu ketään. Ei Paradiseikaan tuu ketään. No mennään me Paradiseen. Ei. Ei. Se on se tuu ketään. Ei, se on semmonen sokkelo. Aha.
Se on semmoinen sokkelo, ei sinne. Sen takia, että kun jos siellä tulee, niin siellä tulee sitten nopeasti lähitaisteluun. Kyllä sinne meni Paradiseen. Joku kartta takaa. Mitäs se liito tapahtuu? Control pohjassa. Joo, toinen menee tuonne meidän, niin kuin tuonne southeastiin menee jonkun verran porukkaa. Tuonne meidän northwest, west, north, ei me ketään. Mä menen tuonne pellolle venytän. Venytä pellolle. No, ja siitä sitten tuonne compoundille. Ja pistin jäädämme merkin. Tähän. Me jäädään tähän. Ottakaa siitä. Alue tuli tuonne pikkusaarelle, että nopea luutti ja sit menoksi. Hei, mihin mä putosin? No niin. Ai nopea luutti ja menoksi. Joo, kattokaa sitä alueet. Joo, kypärä löytyy. Onks kattonut kaikkia läpi? En oo kaikkia läpi. Kiva löytää vähän lääkkeitä. Kyllä te tiedätte minkälaista se on, kun lääkitys ei ole kohdillaan. Meillä on sit vaan minuutti aikaa lähteä eteenpäin, kun alue lähtee tulemaan. Eiköhän lähetä menemään. Joo, mennään. Mä nyt pähkiä vaan katon tajusta, että tossa on jostain tähtäin. Ei tässä ole mitään. Mulla on kakkosen tähtäin. Kolonen mulla on kiinni. Kakkonen on varaaseessa. Tai siis kakkosaseessa. Mulla ei ole mitään tähtäin. Niin jos mä aina suotan kakkosen. Jos mä annan sun mun kakkosen. Mitä Sampsa nyt sitten taas siellä? Kato. Nyt. Mitä sä mietit? Tonne noin. Mennään äkkiä tonne. No, menee nyt sit. Ai, vihaa tätä aitaa. Katsoa karttaa, että jormaa pirun piikkilankaa eteen ja siihen nysmäämään. Tonne ei kato tullut ketään tonne pohjoiseen. Siellä otin Niguelo Astrahi alas. Tuossa on Canted Site. Ottakaa tuonne merkit muuten pois kartalta, painakaa delete. Haluatko sen kakkosen? Joo, jos sun nyt vaan on sen. Joo, tossa se on. Mä pudottin maahan. Sulle ei kelvannut toi Canted. Se on aika roskaa. Niin, no siinä se kutartuu sitä alttia painaa, niin se on vähän semmoinen. Ei, mutta jos ei sulla mitään muuta, niin se käyttää automaattisesti kyllä, ettei sitä tarve niinku painaa. Niin sitten. Tarvii painaa kuin kerran. Joo. Jos tota, eli mennään me nyt tota vielä luuttaamaan ne vai mennään me suoraan alueelle? Mennään se alueelle, että jos törmäätte johonkin taloon, niin juoskaa sen läpi. Tossa olisi Tuxai. Mut ei. Tai itse asiassa, hei, täällä on käyty jo. Onko? Oh. Näitä on tullut. Täällä voi vieläkin olla siis porukkaa lähellä. Joo, tääkin talo on tyhjennetty. Jep. Täällä on kuupea. Jaa. Niillä on hyvä kamaat ja ei nyt kaikki tarvi kaksi kamoja. Uskaltaanko mennä suoraan tästä tietä myötä? Ne on tässä jossain meidän edessä. Niin jo. Periaatteessa voitais napsia niitä siitä pois. Joo. Vai? Kyllä. Miten koette? No siis ei me nyt tänne tultu juoksukisoja harrastaa pelkästään. Et. Tässäkin on ovet auki. Sitten vasta kun näette varmasti jonkun, niin voitte olla varma, että joku ei ole ihan teidän vieressä.
Tuolla ne juoksee. Mä taisin vähän jäädä tästä, sori. Mä tuun. Ne luuttaa tuolla noin. No vähän jäit joo. Sori, mä tuun. Mennään Jarkko tälle puolelle tietä. Mä näen teidät. Rogeri. I've got visual. Joo, pysy sillä puolella tietä, Kalle. Joo, joo. Tuot vasemmalta, eli tuot niinku etelästä voi tulla sit kylkeenkin porukkaa. Southeastista. Joo. Siis, luuttaako noin jossain suunnassa west vai missä ne luuttaa? Keltaisella merkillä. Vihut. Joo, okei. Okay. Yes, selvä. Okei, okay, elikkä tuolla oikealla. Eli suunnassa northwest. North. Mulla ei ole mitään osia näihin aseisiin. Mä tarvitsen vähän mielelläni, haluan vähän lisää osia, että parempi ampuu. Nyt joku otti jonkun auto. Joo, ne otti sen tuk-tukin sen meidän takaa. Tulee sitten tietä pitkin ehkä ohi. Kysymys kuuluu, halutaanko me ampua ne siihen? Halutaanko? Totta kai. Tulisiko ne tosta meidän välistä, koska mä oon toisella pojalla? Tulee. Elikkä sit voitais melkein. Ei, ei. Ne menee toista tietä pitkin, että Tatmokki. Tatmokki. Ne menee tuolla pohjoisempana. Alue tulee. Juu. Nyt on juostava. Jep. Ja me nyt haluta toista kertaa, kun haluaa alueeseen. Nolo. Ei me taideta. Joo, tossa se menee, mä näen sen. Ei, se on auto. Se on ihan auto. Mä et se kuulosti ihan autolta. Joo, se on niin kaukana. Alue tuli. Tossa on äijä. Pohjoisessa meistä suoraan. En saanut alas. Se meni noihin taloille. No, on vähän liian. Niin ollaan, ja pahasti ollaankin. Se nyt porukkaa odottamassa ihan törkeästi meitä. Eikö se? Cool pants. Tässä on siis äijä tässä ihan meidän edessäkin. Yläkautta vai alakautta? Eikö alakautta olisi järkevämpi? Joo. Yläkautta päästään alueella tietysti. Kumpi? Menkää sit alakautta. Mä käyn tästä kattoo vähän. Meidän taakse pysähtyy auto vai? Mennään tuon saaren läpi. Siellä on ihan varmaan kyllä porukkaa. Ei siellä välttämättä oo, mut... No, me mennään sit silti. Mennään sit silti, joo. Mut miksi sä oot tässä näin? Jarkko, sun piti mennä alas. No, se oli myöhäistä, kun mä tulin tälle. No niin, nyt sä melut. Mä tän alas. Tässä on vihui. No pakko vetää nyt yksi ensi lankku. Mä olen täällä alhaalla. Mitä sä Kalle oot? Tää mä olen. Mennyt jo saareen. Mä sanoin, että mennään saaren kautta läpi. Siellä. Tullaanko sinne vai uiden vai? Onks muuta vaihtoehtoa? Missä se Samsaa? Äijä tappo frag grenadi jonkun Lordi Grim Reaperi. Erittäin hienosti suoritettu. Joo, mä kävin poimissa, että vähän marjoi. Se oli aika makee. Mennäänkö me uimaan? Jep. Ei, vaan vaihtoehtoja. Vai onks, näettekö te muita vaihtoehtoja tässä? Eh. Niin. Varokas, että kukkulat tulee kohta luotiin sen jälkeen. Mä otan veres jo siis. On nokattu just alas. Oi jumaliste, veden alle vielä. Se oli siinä. Ha, oi. Joo, se saattoi vähän suuttua, kun mä ammoin sen tiimikaverin selkään ja heitin granaatin perään. Se nokkas minut ilmasta. Ja mä sanoin sut, että mene sinne alas. No mä menin alle asti, mutta mä en veteen asti päässyt, kun se
Niin kun mä sanoin silloin alun perin, että mene alas. Niin, no joo, olet ihan oikein. Voi, Kalle. Onks sun hela yhtään? No on mun vähän. Huonosti käy. Ei, on väärässä, mulla ei ollenkaan helaa. Huonosti käy. No niin käy, sä lähit vähän kiertää. Tiedäkääks huonosti. Katotaan nyt. Loppuisko toi alue tohon johonkin? Kyllä täältä käydä huonosti. Kyllä käy huonosti. Pirulainen meitä. Eikö sulla yhtä helaa vai? On. Pystyykö tässä ottaa? Ei pysty. Not available in water. Melkein kohta alue vaan napsuun. No, mitä tapahtuu? Nyt. En tiedä mitä tapahtui äsken. Sun saattoi vähän lörähtää. Sä verit helaa näköjään. Joo, vähän. Mut ei sulla yhtään. On mun laastarei nyt. Niin, voiks antaa? No tottakai. Jos tarvii. Katotaan, ne menee tosi tiukaks. Mä käyn vielä alueella, et sä pääse. Kyllä mä tähän kuole. Joo. Voi piru vielä. Voi, kato näillähän meni. Kuolen N, Y, T, nyt. Alue on tosa. Toi on tosi kiva tilanne. Kontta alue. Mä tuun nostaa sut. Eikö sä pysty nostamaan mua aikaisemmin? No pysty, mut mitä järkeä, kun mullakaan mitä helaa on. Niin, totta. Mä en vaan voi heittää mitään savukaan. Pääset. Pääsen. No niin. Sanoisin jopa, että lievästi tässä. Vähän. Tuppos vielä. Vähän. Hyvä. Siinä hyvä. Seis. Nyt tulee ihan kohta luotikallo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Siinä. Ota tossa ne laastarit toi. Hei, ota tästä. Ota noin. Ja sit mentiin ihan pirun nopeet. Mistä ne on? Siinä maas. Siinä oikealla puolella. Tossa. Mä kalta sanon sulle joskus toi tyylitietoisuus voi olla joskus sun kohtalaiset. Potterlasit ei selvästi niinku auta sua näkemään. Se on totta, mä me ottaa helat jonnekin tonne kulmaan. Ja vedä kävelles. Mä niinku sekin onnistin nykyään. Mä en tiedä mitä mä teen kun mä Jumman kautta. Ei onnistu. Laastaria nykyään. Pystyt sä, mutta et sä pysty juoksemaan. Paina 9 ja sit lähde kävelemään. Mutta älä paina shiftiä. Jos sä painat shiftiä, niin se lopettaa. Aa, niin juosta se ei pysty. Niin. Joo, nyt mä lähden. Yritä selviytyä. Sä oot kuin kyyrys. Joo. Tulee alue aika vauhdilla. Tulee. Pakko juosta vaan alueen. Juu. Täällä ei oo ketään tää mökeis, missä mä oon. Joo. Mä jään tähän venailee seuraavaan alueet sit. Vois kutsua semmoseks selviytymistaistelus äskeistä. Joo, tossa ihan meidän saahtis aika lähellä on. Siellä ammutaan isolle pyssyille, et älä mene sinne! Tuu tänne ja vedät ne boostit naamaan ja hiilaile tossa. Mennä sinne mökkiin, tai tähän mökkiin ihan sama kumpaan jo. Ihan takanurkkaa ja vetämään boostit. Joo. Se oli aika lähellä. Se oli lähellä. Mä oon täysin hämmästynyt, että sä selviytyt siinä, että sä oot niin pitkää siellä. Joo. Mut sulla oli sit se helaa kuitenkin. Mulla ei ollut yhtään first aidia, mikä olisi siellä koko paikassa. Mistä sä löysit nää?
Hei, nyt tulee vihu. Tulee useampi. Missä muuttaa? Takana. Tuo kukkula ainakin ammutaan. Missäs päin oot? Mä oon tässä ulkona. Näetkö sä jossain sen kaveri? Sä oot tuolla kukkulalla, ei me sille voida mitään. Jähdetään juokset tonne Southin kukkulaan alas. Joo, mä täytyy pieni hetki odottaa, että helaa tulee hiukan lisää. Eli mä lähden juoksemaan tästä mökin taakse vai? Joo. Ulos oikealle ja... Vittu tän bugi. Mulla on täällä sulla helaa sit vielä lisää, et... That's what I call another survival story. Ota tossa, siinä. Nyt on jätkät, ota se äkkiä naamari. Lähetäänkö haastamaan vai selviydytäänkö? Ei oo niin väliä, mut tota... The South on se ongelmallinen puoli, tästä yläpuolelta meillä ei tuu kukaan niskaan. Mihin suuntaan mentäis? No, ympyrää. Ympyrää, hyvä paikka. Joo, tuolta voi tulla... Tässä on tässä kallios... Joo, tässä kallios on tämmösiä pieniä koloja, mihin voi mennä sille, ettei tuolta ylhäältä eikä sivuus näe. Ihan heti. Tää on kahden hyvä tähän lähitaisteluun tätä kolmosessa koukki. On se ihan ok. Siellä lähti kaksi vaihtoa. Krepsi on tossa Southwestissä. Saattaa siis milloin tahansa tulla kurkkimaan. Mä kyllä tiedän miksi tulisi tänne. Southwestissä. Ai tuolla mäen alla jossain vai? Joo. Ei saamari vieläkään. Tässä mäen päällä on kans porukkaa. Mä en tiedä näkeekö ne tähän näin missä mä oon ehkä. Niin tuonne meidän yläpuolella. Niin. Niin joo. Kattele tuonne Southeastin sitä kallion reunaa pitkin, ettei kukaan hiivi selkään sieltä. Joo, sitä mä just katonkin koko ajan. Maris on tuolla. Maris oli se heppa JPG, tai kenet mä et tossa... Siellä välistä näkyy, kato. Mistä? Kummalle sä puhut? Kallelle. Noni. Tästä. Ei kun siellä, ei siellä ole. Siellä on ollut joku kaveri. Toi hämäväli toi, kun toi liikkuu tolleen toi. Joo, en mä heti kuolemaan. Ja nyt mä tuun kuolemaan. Joko mennään kuolemaan vai? Meillä on 40 sekkaa, että alue lähtee tulemaan. Siellä on haamun olla. Se taisi ampua Jarkkoa persiään silloin aikaisemmin. Mennään kallion viertä pitkin kyykyssä, niin ne ei kuule tänne ylös meitä. Kyykyssä, muista. Ja ne ei tuolta voi hypätä alaskaan. Sillä tavalla mahdollisimman lähellä ympyrää, että pystytään sitten juoksemaan sinne jonnekin turvaan. Hei, kyykkyyn! Eikö mä oon kyykys? Et. Oho, hups. Saakeli. No, sieltä tuli headshotti, nyt tulee granaatti. Ne ei tuu pääse pois tuolta. Niin kiinni siinä kallios kun pystyt. Suoraan siinä yläpuolella. Joo, nyt hyppää. Joo, hyppää sitä. Ammu se. Ampu se ylhäältä. Ampu mut. Noni. Se vähän lörähti siitä. Not enough skills. Mä sanoin, että älä juokse, oo kyyks. 9/19. Mm.
18. No. Sama asia kuin viimeksi. Se oli sama kuin viimeksi, nyt on niin voisi sanoa, että aika tasasta. Se kerpsi oli tuossa meidän selkään just. Joo. Joo, se tästä se onnistui laskeutumaan. Se ei ollut niin jyrkkä se kukkula, kun ei nähnyt tuosta suoraan. Se laskeutui aivan mun yläpuolella. Joo. Ja se ei ollut siinä edessä se äijä, mikä mut ampui ees. Mut ne oli... Eli ne oli... on sit yksi matsi jäljellä vielä vai? Joo, mä sain 2 tappoa tossa matsissa. Joo, toi oli toi kusinen toi asema, missä tuossa oli, kun oli alamäkeen juoksu. Et jos me oltaisiin lähdetty juokseen aikaisemmin, missä me oltaisiin ammuttu vaan selkää. Se krepsi oli siinä ihan meidän vieressä kanssa. Et se aikaisempi kallio oli parempi, kun se oli jyrkempi ja korkeampi. Et jos pitäisi ehkä siellä lähteä menemään, noin tuli tuohon alas, niin mä tajun, että tuossa pystyy pudottautumaan. Jos alhaalta päin katsottuna se näytti niin jyrkät, ettei pystyisi. Mut hei ei tämä mun mielestä ihan huonosti mennyt. Tässä oli, mä tykkäsin, tässä oli pari semmoista aika kunnon selviytymistarinaa. Päästiin niinku just teusti. Ne on kans semmosia juttuja, mitä täytyy reenata kuitenkin, niin... Siinä mielessä aika jees. Pitäisikö mä Karakini taas? Se oli ihan hauska ne mappi. Otetaan... Nopsi Karakini. Porukas. Nopsakarakin. Mutta hei, se meni sinne ihan hyvin. 9 sija taas, eli sijoituspiste tulee. Mä otin 2 tappoa. Erinomaista. Jarkko harjoitteli uimaan. Joo, tammutti perseeseen, anteeksi. Niin, ei se mitään. Mutta muista Jarkko, että siinä on syy, jos minä sanon, että mene sinne alas. Se tarkoittaa, että jos mä lähden erikseen, it means that I'm gonna do something stupid. Joo, ei kun mä luulin pääseväni siitä ylempää sinne, mutta enpä päässytkään alas. Ei sit pääse, se on ihan sit juuret lähtee. Et mä hyppäsin sieltä suoraan veteen sitten. Noni. Katsotaas missä toi striimi menee. Puff Finland, meitä sit kattoo melkein 170 ihmistä tuolla striimissä. Joo, toi Heppa JPG ja Maris olisi molemmat hengissä, niin se Heppa JPG puski sen. Se, jos se olisi mennyt sinne tavoille, minne mä sanoin, että älä mene sinne, niin se olisi jossut suoraan niiden syliin. Jaha, mies mennään. Katsotaan me toi Hadiga Nemo. Hadiga. Mikä? Toi. Heti eka. Otetaan vaan. Tää on tuo iso tönä vaikka tuottakaa. Joo, toinen menee toisessa laidassa, toinen menee toisessa. Pääsin striimiin, otin Heppa JPG alas. Mun unelma on täyttynyt. Se Lord Nyri, se oli toi, just se tiimi, mikä meidät tappoi sit lopuksi, niin se sieltä ylhäältä ampui sua. Sä et Kalle tajuu, miten pirun onnekas sä olit. No. Sitten kun me oltiin siellä kopeilla, niin sä tulit sieltä ulos ja rupesit ottaa luotia. Niin jos et sä ois tullut sieltä kopista ulos, niin sä heitti sinne koppiin just granaatin. Sä ois kuollut siihen granaattiin. Mä näin se, joo. Okei. Okay. No, joo. Jätkää kyllä niinku siis... Kävi jäättävä pulla ja sit mä menin takas sinne koppiin sen jälkeen. Joo. Joo. Ai. Oho, hups. Nyt täytyykin hypätä jo. Huppati. Huppati heippaa. Eli iso talo takakulma. Tuleeko tähän kenttään muuta? Aivan varmasti. Mä tiputan sen Thompsonin sille, mä otin sen vahingossa. Tässä, Jarkko. Tossa. Ai joo. Täältä löysin jo. Täältä löysin stickipompi. Joo, sen kun heittää, niin se räjähtää viiveelle.
Ja pistää äänet pois tuosta streamista. Ja sitten pistää toi pubki-kanava auki tuonne, että mä näen, että kutsutaan. Heitin. Kukas se oli? Minä. Heitit melkein mua päin vai? Ei. Sä olet mä oon kautta, takas tulee. Ei kai, todella. Kyllä mä vaikka lähettää stikin suhun. Joo. Yksi tiimi oli siellä Camp Alphas pelkästään, kaikki muut oli jossain muualla. Missä sitten menette pojat? Mä tämmöisessä talossa. Täällähän me ollaan peräkanaa. Tuotta siellä ylhää vai? Täällä mä olen, missä sä olet? Mä oon kännis, missä sä oot. Sama tarina kaikille. Ja tuo on toi suomalainen, suuri suomalainen runoilija Petri Nygård, muistaakseni sanoi. Kyllä. Oho, se jäi johtolankoihin kiinni. Mikäs se nyt taas oli? Tuli mun pakko pelata. Mä heitin sen, niin se tarttuu arvatkaas mihinkään. Puhelin tai sähköjohtoihin. Puhelinlangat laulaa. Ja taivaalla paistaa kuu. Eikö sä nyt tullut muka kettä? No ei mun mielestäni. Kyllä tässä talossa ainakin joku on käynyt, missä mä nyt oon. No sit varmaan tuli. Varmaan kiertää vastapäivää meitä. Se voi olla, mutta toisaalta sit taas mä kierrän tästä. Varo Jarkko, älä tuu tähän pihalle. Tää on toisaan puolella. Älä tuu tähän. Pisti oven kiinni. Avasitko sä oven just? Joo. Tai pistit kiinni? En oo kiinni laittanut. Nyt laitoin kiinni. Okei. Okay. En mä kyllä näyttää yhtään ketään. Tää ketään on. Mitä perset? Tää loppuu aika kesken tästä. Ei. Tää meiningi. Sitäpä juuri. Lähetään hakee alueelle päin. Mars. Tuutteko tänne just mun suuntaan vai? Mä oon siinä sun vieressä. Se krepsi, mikä tuli, se meitä olisi tullut kylkeen, niin se nokkasi, kuka meidät tappoi. Aha, noin, sieltä tuli kylkeen minullekin. Mistä kohtaa? Iso kerrostalo näytti olevan suunnassa 120. Tämä tässä vai? Ei. Tuolla mun selän takaa suunta 120. No, mutta sun 120 on eri kuin mun 120. Siinä, toi mikä tuolla on se kolmikerroksinen, just siellä on täällä helvettimisiä. Mikä toi ääni on? Se oli tota noin sticky bomb. Ai. Painellaan se tonne alueen suuntaan. Jolloin mä nyt kuolen, niin on kumma juttu. Niin mäkin vähän meinasin. Mutta, en heti ainakaan. Mä sain stikipommi, oliks se sun? Virittämä. Ei oo ollu. Joo. Joku viritti stikipommi ja mä sain siitä oikein kunnoo. Turbacione. Meillä ei jahtaa sitä äijää, mutta se katos. Ei se, se lähti kiertää tänne. Kierritään kompaanin ulkopuolelta. Streamissa on 16 äijää engis. Siis vartti sitten vai? Hei, nyt tuli tänne osumaan äsken jostain. Älä tuu mulle hää. Joku ampuu jostain tuolta. Etuvasemmat, no niin. Ettekö te kuule? Mitä mä sanoin sulla? Hei, otas minut ylös nyt. No en mä nyt viitti. Aha, se sama ampui mutki. Se on tuo kukkulalla, se veti headshotin sieltä SLR:llä suoraan. Mä en tiedä sitten minkä suunta. Ja mä sanoin jo tuolla.
Mä eikö to, se on sit vasemmalle. Mä näytän sulle missä se on. Siellä oli toinen äijä, toi eri äijä. Se on tota tos. Kaikki on loppu. Ei sulla oo. Oranssilla merkillä. Mulla oli helaa tuo mun ruumilla. Me sinne. Mulla on hei. Tossa pandake. Pandake. No niin, eli hän näytti nyt meille, että se on tuolla. Joo. Se kaveri. Tietty yksi juttu, mistä olisi kovasti hyöty, olisi tota... Siellä on metra-auto, punakone. Mä en tunnista, kuka toi tiimi on, niistä lamekoreet ja noin. Neljä tiimiä jäljellä. Hetkinen, mitä? 4 tiimiä, 15 jäljellä. Miten se on mahdollista? Pakko lähteä aloittamaan. Eiku on. Joo, siis totta kai siellä on yksi tiimi kolmella. Mä katsoin väärin, että siellä on tullut kaikki neljällä. Joo, seuraavahan lähtee sitten, kun mappi loppuu, mutta tota... Sehän on oikeasti loppunut jo. 9 minuutin päästä lähtee. Mäkin kerkin. Tuolla edessä on. No niin, mä pitää paikkaa meille. No. Jerkkonen finally kill you. Hit points 2. No. Ois paska. Somminkin voinut mennä. Joo, mä en yhtään tiedä minne se meni se tyyppi, joka tämä etin siltä. Mitäs sitten tehdään? Mennämme ottaa lobbyin vai? Joo, mä oon lobbyis jo. Oi saakeli, riski 3000 metriä autot vetää kyllä semmoista headshottia tuolla. Tauko paikalla, saa lorista. Se on kiva, mä tykkään Vikendistä. Niin. Sama juttu, tauko paikalla hetkessä. Mitenpä tässä on aikaa? Tässä on kyllä melkein kaikki tiimit jo vai? 8 minuuttia aikaa. Okay. Joo, mutta kato, kun striimistä ei ole vielä kuva loppu, sitten pitää pienen tauon siihen. Striimissä on vielä 3 tiimiä hengissä. Kunhan me ollaan valmiina täällä serverillä, niin ei se... Kunhan ollaan valmiina serverillä, yli 200 henkeä kattoo tällä hetkellä meidän kärinöitä. Ja sen lisäksi tota... Sen lisäksi... Niinku sun Twitchi. Ei kun tuo Pub Finlandi, mulla on sit 3 katsojaa sit sen lisäksi. Noni, joo. Kova. Lapa. Siellä on. Joo, täältä löytyy tuttu nimi kattomassa. Siellä Lapa kannustaa mua, kun mulla on niin hienot housut. Noni, hyvä. Mä tuun ihan kohta kanssa.
unohtui mikki pistää päälle, sori. Tehtiin heppä JPGs makkara, kävi tuolla alkumassa päätä vähän Pup Finlandin chatissa. Ja... Oi oi, siellä tiimi 17 on nyt neljällä hengellä mukana. Kuka se olika? Se oli... Joku sanoikin sen tossa noin. No. Kyllä me selviydyttiin ihan hyvin. Selviydyttiin ihan hyvin noilla rotateilla. Se kun se alue hyppäsi nyt toiselle puolelle jokkeen, niin mä olin, että ei piru. Efikoiden johtaa. Metroauto meni toiseksi. Se tuli tossa kolmanneksi tossa äskeisessä rundissa. On 23, 31, 23, 25, 21 tapot top 4 tiimillä. CG-punakone putos vähän se. Me ollaan 12. Oho. Ja 19 tiimiä siis pelaan. Olkoonkin, että gigantin tiimi on se, mikä tuli myöhään mukaan. Tuo tiimi 17, ne otti 3 tappoa nyt. Ne sai 12 pistet suoraan. Et ne tommosella tahdin jatkaa meistä ohi kyllä, mutta meillä on nyt 3 tappoa ja me ollaan tossa niinku 11 tiimistä ylöspäin vähän kovenee meno. Me ollaan niinku ton pohjasakan kovin tiimi. 3 tappoa, 21 pistettä. Sit lähti. Vikamappi. Weekendi. FPS-troppien kruunaamaton kuningas. Hetkinen. Karkotekki ei ole paikalla, joten Mount Kresnikki ei välttämättä mene ketään. Se on niin keskeisellä paikalla. Mutta tuo vuori tossa aivan keskellä. Mutta se on sitten niinku all or nothing. Weekend is life, indeed. Se onkin siellä Kresnik, tietenkin. Mitä se Kalle vetää siellä? Mount Kresnik vai? Joo. Minne mennään? Kalju kiiltää paremmin. Ehdottakaa jotain. Kertokaa no, mulle. Kyllä mä nyt lähtisin ehdottomasti koittaa risteystä. Kresnikin päät hyppy. Toi. Aika tarkkaa kilsa. Se olisi tommonen kiva risteys, missä varmaan löytyisi tosta tai tosta joku autokin ehkä, tai moottorikelkkoi, tai eiköhän me mennä sinne. Se on hyvä, me tehdään näin. Jos sinne tulee joku, niin venytetään yli. Mennään tuonne pellon toiselle puolelle. Ja alaspäin sitten. Tänne. Minne? Sinne, joo. Okei, tuohon tähdätään. Siihen tähdätään kuitenkin. Joo. 38. Mä en noin tahallani väärää infostriimiä. Kato, chatti on reaaliaikainen, mutta video on 8 minuuttia jäljessä. Ainakin pitäisi olla. Tässä mun takana tulee 3-4 tyyppiä, mutta kaartaa... Ei kaara. En tiedä, saattavat tulla tänne päin. Mitäs tehdään? Tähän ei tuu vihui. Mutta ihan viereen tulee. Ei tule!
Tulee, tuohon kirkolle tulee. Eli kaadetaan tänne. Mulle se on liian myöhäistä jo. Menkää te vaan sen. Meinaaksä? Nyt on vähän pakko, mun on nyt vaan. Eli kaadetaan tähän eteen. Joo. Tuliks tähän suoraan eteen siis? Mihin sä menit nyt? Otetaan laton, mikä tässä on lensi lähimmä. Oo, me ollaan ihan eri paikas kaikki. Nyt me nyt ei menny nappi. No. Sit mä ehdotan semmoista, että järjestäydytään vaan, koetaan löytää hei paikat nopeasti. Green Reaperi, mikä meni? Meninkin se, että mä otin kaksi tappoa. Erinomaista. On se kova jätkä. On se aina. Se on vaan niin kova, ei se voi itselle mitään. Tiedä vaan yhtään mihin ne kaverit meni. Hui. Mä tulen tänne sit sinne sun luokse. Kalle, vähän saadaan tätä kasaa. Missä sitten olette? Onko Grim Reaperi tänne päin? Joo, mä tuun, kunhan mä uskallan katsoa, kun mä en tiedä yhtään, mihin näitten kaverit meni. Okei. Se oli kyllä kova suoritus, kaksi tappoa peli alkuun. Mennäänkö me tohon compoundiin tonne? Mennään. Toivottavasti tänne ei tullut kahdesta porukkaa. Ainakaan näy jalanjälki. Eihän näky niin jalanjälki. Täällä on ovi auki. Kuinka on jalanjäljet pysyy? En mä muista, kyllä ainakin jonkun aikaa pysyy. Täällä on ovi auki. Kuka ampuu? Joku ampuu teitä. Oh shit. Musta tuntuu, että tänne ei tullut kuin ne kaksi äijää. Ja ne loput kaksi tuli tänne. Ehkä. Te voitte yrittää juosta tänne, jos te haluatte. Tossa kombarissa, kun se ei näy ketään. Jep, nyt näkyis kaveri. Mikä suunta? Se on suoraan tässä mun alapuolella. Nätti nötti. Ammuksä sä? Joo. Mut hei. Se meni sinne talon taakse. 220. Rauhas vaan, älkää lähtekö turhaan puskemaan. Eli menikö se hiilamaan itseään? Joo. Sillä on varmaan kaveri siinä. Tai siis se meni suojaan, että kaveri pääsee nostaa. Toisella puolella vastakkain. Mä lähden auttaa, kunhan mä uskallan. Okay. Tässä menee hetki. Uskallatko lähteä ulos? Pistikö sä ovenkin? En oo laittanut. Tuli eli se sen kaveri varmaan meni sisälle. Tai sit se puskee se toinen. Mennään vaan. Kärsivällisyyt. Just se on siellä edelleen se toinen kaveri siellä talon takaa. Paljasti just itsensä. Ottakaa vaan hyvä fightti. Sun medisini. Oon just vedän itteeni. What? Vedät ittees.
Ei ole lapset tai joskus. Mä lähden tulee sinne. Katsotaan miten käy. Missä on? Alekuusessa on tossa ulkopuolella. Mä yritän pysyä suojassa. Kalle, yritä tukea. Mulla on mitään, mä pääsin tästä ihan pinnalle. Rauhassa vaan. Ei oo mitään hätää. Pelkää, että sen kaveri on kato mun alapua ja tulee CG tähän. Ei näy kyl ketään. Voi vittu. Joku nokkas mut jostain kaukaa. Persikka. Mist se ampus mut? G36 keitsii. Se on se mikä Jarkko nokkas. Mä takäsin sen toista. Mikä Kalle nokkasi, mä täkäsin sitä, mutta en saanut alas, ei osunut toinen laukaus. Ne on tossa ladossa. Mä olen vittu täällä kanahäkissä, anteeksi. Se on tossa vastakkaisella puolella. Joo, mä tiedän. Miten mä vyörytetään, onks ne molemmat? Mä voin heittää savu, että sä pääset pois sieltä, jos sä haluut. Joo. Nää juoksi pois, nyt tuu tänne. Lähde vaan juokset tänne päin. Toisen suuntaan, sinne päin. Se luikki tonne ainakin toiselle puolelle karkuun. Ei jää tähän, tässä on ihan avointa. Mikä sulla on aseena? M16 mulla on sulle pote antaa. Nää oli 9 millisiä. Täältä ne varmaan aloitti, jos ette aloittanut tästä. Mennäs tonne äkkiä. Ne menee kanssa nimittäin sinne ihan varmasti. Mä en tiedä, onko se hyvä ampumaan vai se, onko se Kalle vaan paikallaan ja sai headshotin. Ei se, mä veikkaan, että se mitä se teki, niin se tota... Se oli siellä alhaalla, niin kuin mä veikkasin. Ja mä ajattelin, että mä menen kurkkaamaan, että tota... Jos se olikin lähtenyt... ahdistelemaan Jarkkoa, mutta se oli varmaan sen kaveri, joka ahdisteli Jarkkoa. Ja sitten kun mä menin katsomaan Jarkkoa, niin se varmaan tuli portaan ylös ja ampui headshotin sieltä. Täällä on ovet auki, tuolla on käyty ainakin. Olen varovainen. Voi olla vieläkin tää. Täällä ne on aloittanut, tässä on lippa. Täältä on ainakin toinen aloittanut, joo. Ja sä muut sit tota 8X. Sehän oli ystävällisesti. Jep. Mä ajattelin, että se on hyvä tietää. Ei mulla oo yhtään. Ota, hei, come on man. Missäs on se talo, missä ne oli? Se on tossa. Eli lähteekö ne tulee suoraan meitä päin sieltä? Oho.
sitten ihan kunnolla näy siinä, pitäisikö meillä enää jonnekin, missä olisi vähän lisää sulla helaa. Ei mullakaan toi boostipuoli mitenkään vahva. Tässä vaan aika pahat aukeet nyt, että me voidaan tuonne hallille yrittää päästä. Oota. Joo. Heiku. Odota. Ehkä ne oli sun askeleet. Kävikö sä tässä yläkerrassa? En oo. Siis siinä kävin. Ei siellä ollut mitään. Eikö mä vaan kuulin askeleen. Mä haluan varmistaa täällä. Ei täälläkin. Joo, mennään tuonne keltaiselle merkille. Joo, sori Lapa, ei oo vielä tullu. Mä oon sit pari tekeillä ja ne tulee niskä ne sit pari viikon. Hei, oliko tuossa suoraan edes? 170. Heinä. Ehkä laatikko. Se oli. Laatikko siellä. Pyllyheinää on tossa edessä. On. Tää. Tuli, mä näin, joo, ne näyttää. Siis mä oon ampunutkin joskus niitä. Joo. Älä jätä ovea auki sit. Ja yritä kiertää sille, ettei jää askeleita. Ainakaan ihan heti. Laita ovi perässä kiinni. Tässä on 9 millisi. Ja laastari. Täällä on siellä muutakin kuin 5 millisi. Just tuntuu, että mä vaihdan tän. Se MP5 on loistava ase, jota on helppo ampua, jos sinä pysty kahva. Älä vaihda sitä turhaa johonkin huonompaa. Täällä on lisääkin sille patruunaa. Täälläkin on käyty kyllä. Se seisoo tossa ulkona, en mä tiedä mitä sillä tapahtuu. Joku ampui se päin. Mä ammuin sen. Aa. Oliko se joku kaveri, joka oli friisannut? En tiedä, mutta täällä on... Ai! Ui. Ales. Ja varo, heti smoukki! Älä seiso siin! No miks ei helvetis oo smoukkii? No sä... Ei oo turvas vie, ei oo turvas vie. Tuo riski veti äsken semmosii luoteen, nyt on turvas. Nyt nosta äkki. Puske. No niin, nyt tulee jo sieltä. Jatka nostamista. Ei oo paljon vaihtoehtoja. Joo, niin tuli. Ne oli niin lähellä jo. Se snaippas kyllä tosi hienosti. Joo, siis kun mä olin paikallani siinä luuttaamassa, niin se oli tosi helppo laaki. Näin siinä kävi varmaan sullekin. Team rank 16, no nyt meni ihan perseeksi. Mä saan kyllä 3 tappoa. Mut siis aina sanokaa, jos ei niitä savui. Tää on just se, missä mä puhuin silloin. Sanokaa, jos ei niitä savui oo. Okei, no se oli aika hektinen pakotilanne, että menkö nyt sen piikkiin. Mut muista Jarkko, smoke be every day. Mä veikkaan, että se kaveri tuli ylös sitä portaisiin kohtaa, kun mä kävin Jarkkoa kanssa. Joo, se oli aika lähellä tos. Ne puski koko tiimi siihen. Ja siis toi oli ihan mun moka. Mä jäin siihen ulos luuttaamaan. Se oli ihan mun moka, mun ei olisi tarvinnut jäädä siihen luuttaamaan noin pian tapon jälkeen. Se on perus aloittelijavirhe. Ja meitä Rauton tiimi oli äsken tota, tuliko se kolmanneksi, ne vetää... Ah, se ampui minun selkää, eikö? Niin, se ampui selkää sieltä. Sinut ampui ikkunasta. Ja minut ampui ikkunasta, en ihan ennen kerinyt hiilaamaan. Just sain niinku helat vedettyä, niin se tuli ja latas suoraan päin näkyy. Ai. Ei se smokeilla olisi välttämättä muuttunut tilanne mihinkään, ne olisi vaan naatittanut. Mä olisin aika paljon kauempana, mutta se oli aivan lähellä. Ei mitään, hei. Ei, hyvä erittäin setit. Miellyttävät. Jotenkin tuntuu, että tämä niinku, tiimipeli alkaa olla parempaa. Pikkuhiljaa. Mä alan ainakin olemaan niinku, vähän sille luottavaisempi.
Me ei saatu nyt sijoituspisteen hirveästi, mutta toivottavasti noin 3 tappoa nyt vähän nostaa meitä sille, että ei pudota ainakaan. Joo. Me niinku 3 tiimiä oli pudonnut ennen meitä, en tiedä ketkä. Pitää katsoa tosta varmaan pistää streami päälle. Joo, ja millä sijaa me oltiin äskeisen pelin jälkeen? 12. Oho, eli me olis niinku... Mä en saa olla melkein puolivälissä. Eihän se huono. Ei mitenkään. Verrattuna aikaisempi. Tosi nytkin meillä tulee jäämään yksi pelipäivä kokonaan välistä ainakin. Ja oliko se sille, että sullakin oli joku päivä, milloin sä et päässyt? Vai? Ei kun Kalle. Kalle kerkäs hävitä jo silloin. Et mikäpä, oliko sulla joku päivä, että et sä päässyt? Ei ole. Okei, no. Milloin se seuraava oli? Seuraava matsi on. Odotas, mä katson tosta. Kanaliiga. Jaksaa kans noita saittimenuja, missä se aukeaa silleen viiveellä, niin sä kerkit klikkaamaan sitä. Ja sit se klikkaa, se ei teekään mitään, mutta kun sulkee se. Siis on 3. Meidän pelipäivät on 27. päivä on seuraava. Siihen mä pääsen. Se on niin kuin maanantaina. Sitten on 2.2. Niin siihen mä en välttämättä pääse siihen toinen päivä. Eli seuraava on sitä seuraava. Kun on samalla viikolla. Kun me ollaan sen viikonloppu, ollaan semmoisessa 100-kieliyhdistyksessä, joka on kuuluvammaisten tämmönen yhdistys, niin niitä järjestämässä tämmöisessä viikonloppujutus. Sun striimi päällä vielä. Oh. Niin muuta. Mutta No, mäpä pistän tosta pieni pausi otetaan, niin jatketaan kohta. No niin. Siinä on kärinät kärjisty tältä illalta, ei siinä mitään. Se oli ihan viihdyttävä erä ja meni itseltä paremmin kuin odotin erankin, surullisen tilanteen jälkeen. Mutta päästiin vähän, mä luutti ahneus iski, se on mulla tämmönen helmasynti, aloittelijavirhe ja Ei siinä sen kummempi mitään. Sen kummempi mitään sit. Yritetään taas ensi kerralla vähän kovempaa. Mä pistän tästä
pikkuhiljaa ruvetaan pistelee